Ja sit jatkuu taas Chicago Blackhawks NHL 25 franchise mode on tällä hetkellä toisen kauden puolesvälissä. Ja tilannehan on nyt se, että me ollaan just pudotuspeli paikalla. Mä näytän teille tämän sarjataulukon tästä nopeasti. Meillä on tällä hetkellä 68 pistettä, me ollaan Nashville edellä 5 pistettä ja mä lupasin teille viime jaksossa, jos tää joukko ei pääse playoffeihin, niin mä otan Tabasco-shotin. Mulla on tässä Tabasco valmiina, shotti valmiina. Mutta tällä hetkellä me ollaan pudotuspeli asemissa, eli kaikki hyvin, mutta toivottavasti ei tuu tuliset tunnelmat tässä livessä, koska se ei olisi kauhean kiva. Mutta mä voin näyttää vielä lännessä. Me ollaan tosiaan 7. ja villikortti paikalla, ja Kings olisi itse asiassa seuraava villikorttijengi. 64 pisteellä, peli vähemmän. Mutta me ollaan 4 pisteellä tällä hetkellä pudotuspeleissä. Eli tällä hetkellä kaikki ihan hyvin. Mutta mun mielestä tää joukkue, tää tarvii vähän tämmöistä, varsinkin maalintekoa. Siis tosi tasaisesti täällä äijät tekee tehoja, ja me ollaan saatu loistava puolustus. Movit viime jaksossa oli ihan sairaita. Mutta sitten meillä puuttuu starat. Kukaan pelaaja ei ole edes piste per peli, ja Connor Bedard ehkä vähän yksin joutuu johtaa tätä hyökkäystä. Alright. Ja nyt on niin kuin viimeinen vaihtopäivä tulossa siis seuraavaksi. Joten mä oon tehnyt nyt vähän skauttauksia tässä ennen kuin mä aloitin liven. Brock Boeser on myynnissä. Kaverin rooli on ykkösketju. Se on täällä tehnyt 40 pistettä 63 pelin -2. Ei ole suorittanut meidän kesän hankintaa. Sainattiin se vajaalla 10 millillä, 9,7 milliä, 7 vuotta, mutta me tiedettiin koko aika, että tämä ei tule olemaan mikään pitkä projekti. Mä en voi laittaa sitä ykkösen, koska Bedard, Hertel, Boeser, kukaan ei puolusta tässä kentässä, ja kaikki 3 on maalitykkejä. Ne ei toimi kimpassa, ja joo, Boeserilla on myös hyvä vaihtoarvo, niin me lähdetään luopumaan siitä. Sitten me Lorenzin tilalle 3. hommataan joku pelaaja, 80 overall 3. kenttää ei riitä. Mä laitan Lorenzin 4. ja Ylösen tilalle sitten tähän 3. joku. Muuten mun mielestä tämä hyökkäys on tosi hyvä. Mutta tosiaan Boeser ja Vlasic. Tässä on mun 2 isoa vaihtoassettia nyt trade deadlineille. Vlasic on melkein 2-metrinen pakki, top 4 potentiaali, puolustava pakki, mutta nyt viime jakso hankintojen jälkeen Anderson ja Dunn, niin Vlasicilla ei ole tilaa enää top 4 pakkiparissa. Ja vaikka kaveri on 24-vuotias, niin en mä nyt pilaa sen potentiaalia, pilaa sen roolia, pilaa sen uran kehitystä täällä 3. parissa. Ja mulla on vielä 3. parissa 2 vasenta pakkia. Eli Vlasic myyntiin ja Boeser myyntiin. Ja nyt on idea saada Herttelin ja Bedardin vierelle joku semmonen ykköstykki. Ja ylipäätään pelaaja, joka pystyy pelaamaan Bedardin kanssa koko tämän franchise. Rahantuloa ei voi estää! Koita laittaa Maseli 3 ketjuun. PS, oot paras. Kiitos paljon, Paavo. Iso kiitos. Maseli 3. kenttä. Se rooli on 2. kentässä, niin mä en sitä sinne laita. Mutta mä näytän teille tämän treidin, mikä mulla on ollut. Mitä mä tässä vähän silmäilin ennen kuin mä menin liveen. Robert Thomas oli ainoa semmonen pelaaja, mä katsoin kaikki jengit läpi, joka näytti siltä, että tää sopisi ihan täydellisesti Bedardin viereen, vaikka koko franchise-modeksi. Miksi? Thomas on työmyyrä, mutta enemmän tämmönen syöttelijä. Ei ole oikein maalintekijä, tehnyt urallaan parhaimmillaan 26 maalia, mutta todella hyvä 2 suunnan pelaaja tällä kaudella vähän vajaa piste per peli, ja lähes kaikki arvot on 90. Ja jos tiedätte Thomasista yhtään mitään, niin kaveri on kanssa yksi NHL:n parhaimpia puolustavia hyökkääjiä. Pelannut kanssa, sai esim. Selkeä ääniä nyt tällä kaudella, niin kuin oikeassa NHL:ssä. Eli tää on niin kuin täydellinen pelaaja semmoisen hyökkäyspainotteisen Connor Bedardin vierelle. Alright, silloin 8 millin soppari 6 vuotta jäljellä, ja Boeser, Thomas, 1 yhteen. Ne ei halua luopua Thomasista. Thomas on parempi pelaaja, Boeserilla isompi lappu vielä. Niin tämähän ei nyt mene 1 yhteen missään nimessä. Mutta tää on nyt, Thomas on semmonen pelaaja, jonka mä haluan saada heti tähän joukkueeseen. Mä ajattelin, että Boeser ja sitten tää Vlasic, josta mä puhuin äsken. Tää voisi olla hyvä kombo tuohon Thomasiin. Ja kun katsotte vaihtoarvoa, niin se on aika lailla tasan. Meillä on itse asiassa jopa enemmän. Mutta peli arvostaa paljon sopimuksia, Thomas on tämän treidin paras pelaaja. Mä en uskoisi, että tämä menisi läpi. Mutta totta kai Vlasikin tilalle me tarvittaisiin 3. pariinkin sit joku äijä, jos mä teen tämän treidin. Mutta tää ei tule jäämään siitä kiinni. Ja mieluiten joku semmonen, jolla on vähän vaihtoarvoa. Ja täällä olisi Nick Leddy. Täällä olisi siis Nick Leddy, ihan sairas.
83 overall ja Chicago legenda. Kaveri, joo, Nick Leddy on voittanut Stanley Cupin Chicagossa. Sun ääni meni oudoksi. Mitä? Kui? Toimiko ääni? Halo. Sun ääni lagaa, jos laitat ton naamas pois. Okei, no sit mä en laita enää. Okei, toi on hyvä tieto. Joo, okei, noni, jes, selkeä. Ääni kuuluu 2 kertaa, otetaan facecamin pois. Ei oteta sitä sitten. Noni, jes. Eli Nick Leddy olis paluumuuttaja. Mä en usko, että tää menis vielä näin, eikö niin? Mut Leddy olis kyllä loistava. Paluumuuttaja Thomas, Vlasic. Tää on vähän niinku, että haluuko St. Louis maalintekijän Bösserin luopuu ykkössentteristä tämmöisestä 2 suunnan äijästä, pystyy pelaamaan kans laitaan, mitä se pelasi meillä. Mutta ne ottais sit Vlasicin nuoren tämmöisen puolustavan pakin ton Ledin tilalle, joka on kuitenkin 2-metrinen. Katsotaan vaan, mitä St. Louis sanoo. Testataan. Vaihto hylätty. St. Louis ei todellakaan halua luopua pyytämästäsi. Älä siis haaskaa aikaamme. Joo. Eli ne ei ollut ollenkaan tyytyväisiä tähän tradeen. Mutta mä oon valmistautunut. Koska mehän ollaan tältä vuodelta vaihdettu jo mun 1. Ja mulla on 3 kakkosta. Ja jos me saadaan Robert Thomas, mä oon valmiin kyllä antaa jonkun näistä kakkosista. Ja itse asiassa meidän ensi vuoden kakkoskierroksen varaus, niin se olisi vihreällä. Eli ja silloin isoin vaihtoarvo meidän kakkoskierroksen varauksista. Et mä laitan meidän ensi vuoden 2 tähän. Meidän ensi vuoden 1 on semmonen assetti, mitä mä en kyllä ehkä tässä tradeissa halua antaa. Kuitenkin Bösser ja Vlasic 2 tosi hyvää äijää. 1 siihen päälle ihan sen takia, että saisi Thomasin, niin mun mielestä ei jotenkin nappaa. Mutta meidän 2-7, Vlasic, Bösser, Leddy, Thomas. Tää on vähän 50-50. Se vähän riippuu nyt siitä, kuinka paljon arvoa St. Louis antaa Thomasille. Laitetaan. Vaihto hylätty. Ai että. Mä jopa luulen, että ne haluis sen 1. Tai sit mä voin antaa 2 kakkosta. Meillä on 3 kakkosta tälle vuodelle. Eli mä voisin... 2 kakkosta on kyllä jo todella paljon. Mutta mä oon valmis siihen. Lähdetään kuitenkin vähän chillimästä. Että jos mä lähden haistaa jollain 3 vaikka ensi vuodelta, niin mitä ne sanois? Hylätty. Ja ne sanoo vieläkään, että ei todellakaan. Eli St. Louisin mukaan ei ole niinku edes lähellä vielä. Mutta mä annan tosta 2 kakkosta. Vlasic, Bösser, Thomas, Leddy. Nyt on jo tosi paljon annettu, mutta kakkosrundin varauksista aika harvoin tulee mitään ihan erikoista. Ja mä saan sen Robert Thomasin. Vaihto edelleenkään hylätty. Voiko se olla tästä Nick Leddystä kiinni? Jos Leddyllä on kuitenkin jonkun verran vaihtoarvoa, niin ehkä se nyt ei ole mikään semmonen pakollinen. Onks täällä ketään muita pakkeja? Ryan Suter, hei! 80 overall, 41-vuotias. Olisi tommonen aika... Pystyy pelaamaan meidän jengissä kaikissa pakkipareissa. Aika mukava. Tommonen kokenut pelaaja 3. pari. Menisikö nyt läpi? Ja näin. Okei, eli se Leddy jotenkin nyt paino tossa vastaan. Mutta Bösser vaihettu, Vlasic vaihettu ja Robert Thomas on inessä. Ja Robert Thomas tulee olemaan Bedardin tutkapari tämän koko franchise-moden. Ja mun ei tarvinnut antaa edes 1. Joo, Bösser ja Vlasic, mutta mun mielestä toi oli voittotrade meille. Ehdottomasti. Katsotaan tästä näin. Robert Thomas, Bedard, Hertel. Mun mielestä on loistava ketju. Maalitykki Thomas Hertel 1. Connor Bedard maalitykki, loistavia maalintekijät molemmat, mutta Hertel ja Bedard kumpikaan ei osaa puolustaa. Ja Robert Thomas, siis oikeesti, 2 suunnan työmyyrä, kaikki arvot 90, tällä kaudella vajaa piste per peli, tekee sitä likasta hommaa tässä Bedardin ja Hertelin. Vierellä ei osaa myös tehdä tehoja. Siis todella jees. Ja nyt 2 on Donovan Maselli, Kane. Mä oikeesti tykkäsin tästä tradeista tosi paljon. Heitetään Nazar. Kyllä mä jouduin vähän antaa, mutta mä olin iloinen siitä. Mä olin jopa vähän varautunut, että voisiko mä antaa se 1 tosta. Se olisi ollut kyllä vähän liikaa, mutta mä pärjäsin 2 kakkosella ja 2 on niin paljon, niin se oli hyvä. Bedard laitaa. No ongelmahan on nyt se, että Thomas pystyy pelaamaan laidassa ja Bedard ei. Eli mun pitäisi Bedardit kysyä, haluuko se pelaa laidassa. En mä tiedä, haluuko mä tehdä se. Olisihan Thomas parempi sentteri, ja Bedard voisi ottaa laidas enemmän niinku valtuuksia, mutta toisaalta Bedard voi vaan pelaa hyökkäävämpää roolia keskellä, ja Thomas, kyllä sä voit laidastakin pelaa semmoista puolustavampaa Jere Lehtinen roolia, Sam Reinhardt roolia, eikö niin? Eli me tarvitaan 3 vielä pelaaja, ja sitten Ryan Suter Dumulin. Ehkä me voidaan katsoa tämän Suterinkin tilalle joku. Toi nyt oli vaan semmonen, että me saatiin toi Thomas jengiin. Mut hyvältä näyttää. Mun mielestä oli todella hyvä. Ja
Ja katsotaan sitten. Viimeinen vaihtopäivä on tulossa seuraavaksi. Eli pitäisikö meidän sieltä katsoa se 3. äijä? Skautetaan kuitenkin vähän etukäteen, että me ei olla aivan hukas sit viimeiselle vaihtopäivälle, että ketä pelaajia meidän pitäisi katsoa tuohon 3. Se mieluiten semmonen kokenut äijä 3. kenttää 1 vuoden diilillä, että se ei sit haittaa meidän jengiä kanssa jälkikäteen. Siinä on esimerkiksi aika täydellinen. Jenneri, Columbuksen kapteeni, pystyy pelaamaan laitaa, pystyy pelaamaan 3. kentässä, siis tehojahan ei ole yhtä ja plusmiinukset on ihan hirveet, mutta viime kaudella 53 pistettä. Aika kiva, Boone Jenner. Ja 3. olisi Jenner, Hayes ja Nazar. Aika mukava. Mä tykkään tosta Jenneristä. Se voisi olla aika hyvä haku. Ja sit me rakennettaisiin semmoista oikeesti kunnon playoff-nippua. Rodriguezkin olisi saatavilla. Ja Rodriguezkin pystyy... Äijät. Rodriguez vai Jenner? Mä sanoin, että Jenneris voisi olla kyllä... Sen sais varmaan helpommin, mutta Rodriguezkin voisi olla ihan mielenkiintoinen. Eli täällä on muutamakin mielenkiintoinen äijä. Trevor Moore. Aika paljon ukkoja, jotka vois tulla pelin rakentaja. Katsotaan tosta muuten nopeasti. Esimerkiksi Jenner, että osaako se pelaa... Tykkääkö se pelaa tosta coachin järjestelmästä? Kato nyt. Sopii seuraaviin ketjuihin valmentajan Dillon Stortinin järjestelmä. Alimmat 6 hyökkäysketjua. Eiköhän se ole se? Eiköhän se ole se? Mä voin katsoa vielä sen Mä en usko, että näitä parempia nyt löydetään tohon rooliin. Mä voin katsoa vielä sen Rodriguezin, jos sekin pystyy pelaamaan, mutta Jenner pystyy nimenomaan pelaamaan meidän kentistä tätä roolia. Ja Rodriguez ei pysty. Kyllä mä lähden kokeilemaan sitä Jenneriä nyt saman tien. Ja jos me saadaan se Jenner, niin sittenhän tiimi olisi niinku lukossa loppukaudelle. Ja voidaan katsoa kohta. Mä sanon, että me voidaan mennä jopa pitkälle tänä keväänä. Rupee olemaan niinku uskoa näillä muuveilla. Eli Jenner ei ihan kauheasti vaihtoarvoa. Mä ehdottomasti haluan vaan tai nuoren äijän. Mä tiedän, täällä on pari. Täällä on esimerkiksi todella hyviä. Vanakkeri oli 2024 ensimmäisen rundin pikki, eli just ennen kuin mä tulin Chicagoon, työmyyrä laituri, 70 overall. Ehkä semmonen äijä, jonka mä haluan vielä pitää, 19-vuotias kuitenkin, se voi kehittyä aika hyväksi. Mutta Ludvinski, meillä nyt on tosi paljon senttereitä. Meillä on Bedard, meillä on Thomas, meillä on Hayes. 74 overall, 21-vuotias, kakkoskerroksen varaus vuodet 2022. En usko, että sopii tähän näin. Niin jos mä vaan lähden Ludvinski Jenner, vaihtoarvokin on aika lailla lähellä. Ei mennyt läpi, mutta mä luulen, että toi voi olla semmonen diili, että toi voi mennä läpi. Mä heitän vaikka 7 täältä näin, tohon kylkeen. Noniin, 7 ja Ludvinski Jenneri, ihan aika ilmaiseksi jopa lähti Jenner sit loppujen lopuksi. Ja nyt jengi niin kuin lähti aika kivasti tosta noin parempaan suuntaan. Chatti, mitä mieltä muuveista? Eli Jenner 3 ja Robert Thomas 1. Otetaan tosta suosittelemat ketjut, katsotaan miltä jengi näyttää. Ja mä oon jopa sitä mieltä, että tää joukkue voi näillä muuveilla ehkä mennä jopa päätyyn asti. Mut katsotaan nyt paperilla vielä miltä tää näyttää. Eli 2 on Donato, Kane, Maselli, kakkoskenttä kyllä läkkää vähän, mutta 1 Hertha, Bedard, Thomas tykkään ihan sikana. Hayes, Jenner, Nazar, +2. Todella hyvä. Kattokaa meidän 3. Ihan käsittämätön 3. Sitten on Kunin, Lawrence, Radish +2 kanssa. Ja puolustus on ihan järkyttävän hyvä. Mä laitan muuten Korsinski 1, koska sitten on hyökkäävä pakki ja kiekollinen pakki ja kiekollinen pakki ja hyökkäävä pakki. Se, mistä mä oon huolissani, on tää Suteri täällä. Et Suter on nyt ainoa huono tässä. Puhu se Bedard laitaa. Kyllä mä lähden kokeilee. Kyllä mä lähden kokeilemaan eka Bedardia keskellä, mutta jos se ei toimi, niin sit mä kokeilen puhua sille. Mutta hei, mä menen jopa niin pitkälle, että onks tää mun paras franchise-moden jengi? Me ollaan ihan käsittämättömän nopeasti rebuildattu Chicago. Totta kai Chicagossa oli hyviä assetteja kyllä tähän rebuildiin, mutta mun mielestä mulla on tehty nyt todella hyvää duunia. Näkee, että GM Tammen päällä rupeaa olemaan kokemusta eri jengeistä ja nämä jengit nyt tulee aika hyvin yhteen. Mä rupean olemaan aika haipeis tästä näin. Terve. Okei, Suteri vielä treidataan johonkin, mutta ensimmäinen peli Colorado vastaan tällä joukkueella. Niillä on 45 voittoa, 18 häviöä, 1 NHL 1-jengeistä. Katsotaan, miten tää joukkue suorittaa Coloradoa vastaan. Ja tosiaan, jos me ei päästä poffeihin, mä lupasin viime jaksossa, että mä vedän Tabasco-shotin. Eli ei kannata vielä lähteä ainakaan mihinkään. Mä kerran tehnyt se aiemmin, se oli helvetin ikävää. Ensimmäinen erä. 2-1 Bedard Hayes ja 2 YV-maalia, loistavaa, toinen erä.
3-1 Connor Bedard. Ja me, siis NHL:n kärkijengejä vastaan dominoidaan näin 3. erä. Miten voi olla, että me suletaan 3. erään toi vielä? Meneekö rankkareille? Meneehän se. Mennäänkö katsoa rankkarit? Kyllä meidän rankkarit tietokoneella on aina niin viihdyttävää, että meidän on pakko mennä katsoa vähän rankkareita. Dostal on maalissa. Ihan hyvät näyttää ton joukkoja. Me ei vaan fiilaa Dostalia, koska itsellä ei ole playoffeissa suorittanut. Okei. Mut meillä on hyvä kakkosveskari ollut. Brossa on pelannut hyvin kanssa kauden. Ja Thomas! Hankinta menee laitaan halaamaan rankkaria. Ei jumalauta. Täällä on peli käynnissä. No niin. Kiva isolla rahalla hommata tommonen äijä. Patrick Kane, rankkarispesialisti, terveys. Vie kiekon kulma. Neitses, tää rankkarikin sieltä vaan lähti. Dostal isoi koppe. Toi on kyllä bottien rakastama rankkarimuovi. Meillä on hyviä rankkariampuja. Meillä on Hertel. Mä oikeesti katoin, että sekin oli luistelemassa. Hei nyt. Ramirez hei, coachi. Pitää saada treeniä nyt. Ja ei voi mennä. Siis ihan käsittämättömän hieno ensimmäinen matsi. 40 kutia, yksi liigan parhaista jengeistä vastassa. Johitaan 2 ja sit tommoset rankkarit. Bedard vetänyt. Mutta viimeinen vaihtopäivä. Säilytetään nykyiset vaihdettavat pelaajat. Katsotaas nyt. Mistä mä löydän oikeankätisen puolustajan? Nimenomaan 3. pari. Me ei missään nimessä haeta mitään parhaita pelaajia. Nähdäänkö mä täältä ylipäätään vaihtomarkkinoista? Ai nää on mun omat. En mä noita tarvii. Nyt tähän joku 3. parin äijä, niin me mennään pitkälle tällä kaudella. Uskokaa tämän jälkeen. Täällä olisi Jensen, mutta se on varmaan kyllä top 4 pakki. Emme kyllä tarvita mitään Jenseneitä. Mutta kokenut äijä. Ehkä kaudeksi voisi vielä yrittää Stanley Cupia. Nick Leddy. No niin, no se on se St. Louisin Leddy, mutta ne ei halunnut siitä luopua. Olesiak. Me tarvittaisiin kyllä Raitin äijä. Tai ainakin pelaaja, joka pystyy pelaamaan tuolla oikealla. Olesiak olisi ihan hyvä Stanley Cup-kokemusta. Brody pystyy pelaamaan molempia puoliin. Oisko mitä? Torontostakin tuttu. Torontoskin aina suoritti. Välimäki osaa pelaa pelkkää vasenta. DJ Brody näyttää aika hyvältä. 1 vuoden diili vaan. Tienaa melkein 4 milliä, mutta kuitenkin meillä on palkkakatostilaa ja kauden jälkeen loppuu diili. Ei ole pelannut kauhean vahvasti, mutta Seattle on aika huono jengi. Viime kaudella kuitenkin 16 pistet. Ja musta tuntuu, että olisi aika hyvä tohon rooliin, mihin me just tarvitaan se. Eli tosta noin. Näistä pitää laittaa bännille tyyppejä, jotka perseilee täällä chatissa. No niin, ja sitten ketäs tohon lähtis sitten? Ei varmaan niinku ihan kauheasti. Me voitais tehdä vaan joku, tiedätkö Brody johonkin 4. Musta tuntuu, että tää on aika fair win-win tilanne. Noin. Joo, ja Seattle vaan halusi, tiedätkö Brodysta jonkun tommosen assetin. Alright. Siinä on meidän viimeinen vaihtopäivä. Ja siinä on meidän joukkue nyt loppukaudeksi. Todella hyvä. Hylätään toi tosta. Ja katsotaan nyt vielä tää lopullinen joukkue. Ei muuteta tästä mitään. Onks täällä Brody sit Inessä? Ei oo. Laitetaan Brody ehdottomasti tänne näin. Siihen niin. DJ Brody. Miten se sopii? Vielä +2 Dumulinin kanssa. Ihan täydellistä. Äijät, kuinka pitkälle tää jengi pääsee? Mä koolaan sen nyt. Tää on konferenssifinaali jengi. Vähintään. Mä tykkään tästä jengistä ihan törkeästi. Tässä on roolit kunnossa. Ykköskenttä aivan jumalainen, 3. kenttä, 4. kenttä on tosi roolikenttä. Loistava puolustus. Hyökkäävä pakki Korchinski, Anderson. Kiekollinen pakki, jolla on kokemusta. Vince Dunn, Levushunov. Sama juttu, hyökkäävä pakki, nuorempi ja kiekollinen pakki, jolla on kokemusta. Ja sit puolustava 3. pakkipari. Siis ihan superhyvä jengi. Kakkoskenttä on nyt ainoa, joka oikeesti mä en sytyttäisi jengissä, ja meillä ei ole johtavaa maalivahtia välttämättä. Riippuu nyt miten Dostal suorittaa, mutta ei nyt ole niin iso luotto siihen. Mutta tää jengi voi parhaimmillaan mennä jopa päätyyn asti. Mulla jäi nyt semmonen fiilis tästä näin. Kuppi tulee. Uskoako chatti kuppi? Voiko olla mahdollista? Ei mene edes playoffs. Jos tää jengi ei pääse playoffeihin, niin mä räjähdän. Ja Tabasco räjäyttää muut. Jes, lähdetään simuloimaan. Kautta jäljellä vaan 20 peliä.
Ja meidän pitää voittaa noin 60% vaan peleistä loppukaudella, että päästään playoffeihin. Se pitäisi kyllä tapahtua. Mutta katsotaan, mitä uusi jengi suorittaa. Me ei ole kuitenkaan peliikään voitettu vielä tällä näin. Eli mennään tähän näin. Simuloidaan pari viikkoa eteenpäin ja katsotaan, mitä tapahtuu. Kings vastassa. Kamo. Ja 6-2 voitto heti trade deadlinein jälkeen. Tätä se GM haluaa nähdä. Devilsit 4-2 häviö. Nyt jonkunlainen voittoputki tähän. Thomas Tradein jälkeen 1 voitto, 3 häviö. Detroit voitto, Boston häviö. Yllättävän vähän nyt voitetaan loppujen lopuksi. Me hävitään San Joseelle rankkareille. Mitä täällä tapahtuu? Mä katon tää Floridan vielä. Nyt ajat pitää voittaa Florida. 5-1 häviö. Ja Dallasille häviö. Ei jumalauta. Me ollaan vittu 12 peliä jatkoa, mutta me ollaan playoff-paikalla vielä. Me ollaan saatu niin paljon noita pisteet kuitenkin noista rankkarihäviöistä, mitä ikinä, mutta tää on ihan käsittämätöntä. Ei me näin paljon voida hävitä. Me ollaan viimeisellä playoff-paikalla. Nashville, 10 peliä kautta jäljellä Nashville hiilostaa. Nashville hiilostaa 2 pisteen päässä ja niillä on 2 peliä vähemmänkin vielä. Kyllä nyt... Mut miten toi on mahdollista? Tää jengi on ihan käsittämättömän hyvä. Ei voi olla totta. Okei, nyt mennään boostille Connor Bedardille. Ehkä te olette oikeassa siinä, että Bedardia pitäisi ehdottomasti pelaa sitten ehkä siellä laidassa. Pelaaminen kaukalossa. Pelipaikka, please Bedard. Oikea laitahyökkääjä. Come on. Ihana Bedard, lyhyt aikaväli. Lähdetään testaan, mitä sun lähtee siellä laidassa. Mutta pitää nopeasti nyt. Pelataan niin tärkeät pelejä, nyt pitää nopeasti sopeutua siihen niin. McQueen kentällä. Ei, kyllä meillä on rosteri nyt. Mä vähän vaihan nyt kenttiä vaan. Huolestuttavaa, miten me ollaan hävitty näitä matseja. Mutta Thomas keskelle, Bedard laitaan. Katsotaan, jos se lähtee. Ja Donato... Mä en tiedä, mikä tässä nyt sitten läkkää. Onks Kane ja Maselli liian samantyyppisiä pelaajia tohon 2? Pitääks mun laittaa Maselli 3, Jenner 2? Kevin Hayes olisi kyllä mun paras 2 sentteri. Mä odotan nyt nämä roolit hetkeksi. Vaikka Donato on 2 kentän rooli, niin mä laitan sen 3 ja Maselli sama juttu. Pitää nyt vähän yrittää muuttaa jotain. Mä laitan Hayesin, Kane ja Masellin vierelle. Kokeillaan vaikka näin. Ja sit puolustuksessa laitetaan Korchinski ja Levushinov yhteen ja Anderson Dunn yhteen. Kokeillaan vähän nyt muuttaa. Ja toivotaan, että tää hoitaa. Pulju huutelee chattiin. No. Perussettiin, mikä ei muutu. Pulju dominoi AHL. Näette Pulju AHL-runia sitten. Noniin, come on. Tampa ja Ottava vastas. Nyt 2 voittoa tästä näin. Come on, Tampa. Voitto. Tampa. Häviö, voitto. Meidän pitää mennä nyt pelikerralla. 8 peliä tätä kautta jäljellä. Meidän playoff-paikka on nyt niin siinä ja siinä kuin voi ikinä olla. Vancouver vastassa. Tarvitaan tulosta. Niin on ihan supersyvä jengi. Miten tää ei suorita trade deadlinein jälkeen? Oliko Thomas sittenkin farssi? Ensimmäinen erä Canucksia vastaan. 3-1. Come on äijät. Hayes, Korchinski, Patrick Kane. Toinen erä. 5-2. Come on. Ja tää oli helppo voitto 3. erää. 6-3. Just näin. Connor Bedard teki siitä. Loistavaa. Nyt tarvitaan lisää näitä voittoja. Jos me voitetaan noin 2-3 peleistä loppukaudella, meillä ei ole mitään hätää, mutta kyllä tää jännittää. Jännittävä tilanne. Montreal vastassa liiga huonompi joukkoita, vaan 29 voittoa tällä kaudella ja 44 häviötä. Me ei voida hävitä Montrealille. Ensimmäinen erä pitää koputtaa puuta. Maselli 3. kentässä. Ehkä se toimii se Maselli siellä 3. Toinen erä. 2-2. Tiukkaa on. Connor Bedard laidassa. Come on, pitää mennä nyt hit. Ei vittu. Ei Montreal ei pudota meitä. Oikeesti mulla... No niin. Ei voi olla totta, mitä mä painoin. Mut joku tasotti, kavens. Hayes kaventaa, mutta Patrick, mä en pysty edes selostamaan messissä, kun koko ajan tulee maali. Kuka nousee esiin? Kamo ja Demidov. Miten meillä on näin paljon omissa soi kiekko? Erikoistilanteet. Joo, ne pitää varmaan. En tiedä. En tiedä, mikä tässä on. Meidän ylivoima on liigan 12 ja alivoima liigan 15. Et ei ne edes oo huonot.
Kyllä nyt tehdään semmonen juttu. Katsotaan nyt ihan suoriltaan meidän tilanne ja katsotaan meidän pistepörssi. Patrick Kane johtaa meidän pistepörssiin. Miten toi on mahdollista? Me ollaan vieläkin villikortti paikalla. Vitsi me roikutaan siinä kynsiä hampain, mutta ei ole kyllä paljon enää. Me ollaan viimeisenä. Sieltä tulee St. Louis. Se, jolta me otettiin se Thomas pois. Vitsi se trade saattoi jollain tavalla pelastaa meille kyllä tämän playoff-paikan. Me ollaan 2 pistettä poffipaikalla, mutta St. Louisilla peli vähemmän, ne voi tulla tasoihin. Tästä tulee ihan käsittämätön loppukausi. Aivan käsittämätön loppukausi. Mennään katsoa Patrick Kane oikeasti joukkojen paras pistemies. Bedard Thomas. Hertel. Ehkä meidän ykköstäkin pitää. Ehkä se Hertelkään ei ole paras siihen ykköseen. Maalivahdit. Dostal, Brossoit. Kaikki kyllä. Siis ihan ok. Brossoit. Pitäisikö Brossoitille antaa roolia? Tasasta on. Okei, vielä muutoksia. Nämä muutokset ei auttanut. Liikaa soi kiekko omissa. Nyt jostain ihmeen syystä, jota mä en voi käsittää. Ehkä mä laitan sen Korsinskin takas ykköseen. Pitäisikö Levushon? Onko Levushon liian nuori nyt tähän paikkaan tohon ykköspariin? Kokenut Brody nostaa nyt itsensä tohon kakkospariin. Alright. Hertel, Thomas, Bedard. En tiedä kuinka hyvin tää sitten toimii loppujen lopuksi. Tää on toiminut vähän paremmin, että Thomas keskellä ja Hertel laidassa. Mä jätän Maselli ykkösen. Se on itse asiassa +3 Maselli, Bedard, Thomas. Maselli on vähän enemmän playmaker kuin Hertel. Ehkä toi toimii. Ja sit Hertel, Hayes, Keini. Mä jätän nyt Donato ja Hayes vielä ympäri. Joo. Okei, pieniä muutoksia taas, mut mä luulen, että tää on hyvä. Mä en ota vielä AHL:stä mitään tai mä en lähde niinku muuttaa mitään. Katsotaan muuten, mitä meidän AHL:ssä. Meidän AHL-jengi muuten dominoi. 32 voittoa. Mä voin katsoa täällä vähän pointseja nopeasti teille. Mä tiedän, että chatti haluaa nähdä. Te huutelette muuten tätä äijää chatti tänne NHL koko aika. Siis se ei pärjää AHL enää. Surullista. Mutta nyt Toronto Maple Leafs vasta seuraavana. Me tarvitaan tää voitto. No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella, voitto tai kuolema. Ensimmäinen erä, Torontoa vastaan, ei varmasti hävitä. Ja Connor Bedard ylivoimaa. Bedard on ollut kyllä liekeistä ton laiturisiirroksen jälkeen. Toinen erä. 3-1, loistavaa. Ja Brossoit, pitäisikö Brossoitista tehdä ykköskassari? 3. erä, come on äijät. 4-1, Robert Thomas, todella iso voitto. Nyt otettiin se, mitä me tarvittiin. Ja nyt Brossoit ottaa meille voittoja. Mä laitan täältä asetuksista nyt automaattiset maalivahdin vaihdot pois päältä ja mä rupean peluttaa Brossoittia. Eli automaattimaalivahdin vaihto ehdottomasti pois päältä. Roger McQueen kentälle. No hei, ei, McQueenin aika tulee vielä. Laitaks mä tän taas? Kyllä se McQueen sitten ensi kaudella. Okei. Noin muutokset oli hyvin, mutta Brossoit jatkaa maalissa. Kaveri pelannut melkein 93% tämän kauden. Tietenkin pelannut paljon vähemmän kuin Dostal, mutta kuitenkin pelannut niin vakuuttavasti. Ja just otti 4-1 voiton Torontosta. Niin luotetaan Brossoittiin tällä hetkellä. Big boys need to be big boys. Philly Flyers vastassa. Kautta on jäljellä, mitä, 5 vai 6 peliä. Jokainen peli pitää voittaa nyt. Come on äijät. Ensimmäinen erä Phillyä vastaan. 1-1, Ryan Donato ja Andrea. Kuka hän on? Toinen erä. Ei voi mennä näin paljon kiekkoja omiin. Sam Bennett, Konechny, Kiviranta, Jenner ja Korsinski ja me ollaan maalilla perässä. Kamo viimeinen erä. Me tehdään, mä luotan meidän jengiin, me saadaan tästä vielä. Kamo, Connor Bedard, vitsi sä oot ihan luontainen laituri. Ja Patrick Kane. Tää jengi tekee kyllä ihan sikamaaleja. Pitää vaan saada nyt kiekko pois omista. Alright. 7 minuuttia. 6. 5. Kamo, me hoidetaan tää peli. Ei jumalauta, meneekö jatkoajalle? Viimeinen minuutti. No mut saatiin piste. Saatiin piste Phillyä vastaan. Idän jengi vielä, niin ne ei voi pudottaa meitä playoffeista. Tää oli tosi hyvä. Saatiin pointsi tosta noin. Mennään kattoo ehdottomasti jatkoaika. Pakkohan meidän on. Ei tässä voi muutakaan. Matikainen taas. No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella, voitto tai kuolema. Katon täältä. Laitan vielä lähetyskuvakulma, saadaan hyvä flow tähän. Klassinen VG ja autenttinen lähetys. Noni, come on boys. Me halutaan tää tänään. Okei, tää on aika mielenkiintoinen. Ei kun vaihto se vielä. Noni. Bedard, Thomas. Ja Thomas menettää sen kiekko, ei voi olla.
Iso brossoit. Hakee sitä ykköskassarin paikkaa, vaikka 5 mennytkin. Mikä tää replay on? Come on, boys. Thomas Anderson. Pitää nostaa Connor Bedard. Laituri Bedard. Bedard! Syöttää vielä. Anderson Bedardille! Miten ei tehnyt? Rahan tuloa ei voi estää. Meriläinen maalin. Iso kiitos, Paavo. Meriläinen maali. Ei kyllä Brostotti pelaa itselleen nyt. Ykköskassarin paikka. Jos ei saa mitään kiinni, voidaan katsoa, miten Meriläinen on torjunut AHL puolella. Come on, boys. Drysdale. Koneknille. Tiukka puolustus nyt. Anderson hoitaa nää. Konekni. Anderson. Laidasta. Laittaa Connor Bedardille. Robert Thomasille. Thomas. Numero 20. Thomas ampuu etuseen. Mikä on Thomasin numero IRL:ssä? Onko sillä väärä? Numero Thomas! Hyvä haku. Ei mene. Pitääkö mun vaihtaa Thomasin numero? Oliko se 19? Muistatko mä ihan väärin? Onko se 20? Ehkä toi on oikein. Vissiin 18. Okei, laitetaan sille se oma numero. Jork, Couturier. Mishkov, Couturier. Crossboit perseellä. Bedard. Connor Bedard. Nostaa peliä. Bedard hyökkäysalueelle. Dan ja... On niin lähellä, että menee, mutta ei. Mishkov, Jork. Me pelataan aika riski 3v3, mutta se on hyvä. Niin pitääkin. Se pelaa kuka pelkää. Brossoit. Iso koppi. Ei tuu helpoltaan. Meillä on joku passiivinen. Tietenkin coach haluaa peluttaa jotain passiivista 3v3. Mä laitan nyt aggressiivisen. Tää peli ratkaistaan nyt. Moi, ei oo puolet suomalaisia. Tää ei oo eri franchise mode. Se oli vaan Northern Lights franchises, missä pitää olla puolet suomalaisia. Donato. Hyökkäysalueella. Korsinski! Nyt on pakko tehdä Patrick Kaneille. Ja Patrick Kane, Chicago Blackhawks-legenda, joukkueen kapteeni, ei paina tämmöisessä paikassa, missä joka piste on tärkeä meidän pudotuspelitaisteluun. Donato, Korsinski. Mut meillä on hyvä paine tällä hetkellä. Korsinski, Kane. Kane. Donato. Kane. Korsinski. Vitsi mikä mylly. Donato. Tää on ihan sairas 3v3 kenttä. Ja Korsinski vetää logo. Mä laitan muuten tuleviin peleihin, niin tän kun mä menen kattoon, niin mä laitan sille, että toi aika menee vähän nopeammin. Että nää ei tuu oikeina minuutteina. Se on sit vähän nopeampi kanssa spekteitta. Kane. Korsinski. Patrick Kane. Ampuu, mutta ei mene. Konekni. Drysdale. Bennett. Laidasta. Bennett. Siis ihan jäätävän isoi koppei ottaa toi Brossoitti. Bennetti. Hieno blokki. Oliko Donato blokilla? Drysdale. Patrick Kane taklaa ohi. Donato. Patrick Kane ja... Iso ja Brossoit heittää... Farmas kovaa torjuntaa. Otti rällä kiinni, heitti eteen ja haki toisen Maria sieltä pois. Aika nöyrää ei. Peli numero 18 muistaakseni jäädytetty Chicagossa. Okei, niin. Käydään kattossa. Ja Bedard hävii hyökkäyspää aloituksen. Tossa pitäisi olla kyllä Thomas ottaa tota aloitusta. Anderson. Laidasta sisään. Anderson. Thomas! Mihin sä vedät? Se on enemmän playmakeri niin kuin se oli kyllä tiedossa. Thomas. Erik. Nyt ottaa kyllä kassarit ihan järkyttäviä. Siis molemmilla puolilla ihan törkeästi paikkoja. Ei mene. Hertta. Voin muuten sanoa nyt tälleen kesken videon, niin on muuten törkeän kuuma. Huoneessa on varmaan 35 astetta. Maselli ja kaikki vetää alas. Ei se nyt mene sieltä pöksyistä. Mä luulen, että loppukesän GM:llä voi olla enää puvun takkia päällä. Muutenkin kuin sauna, niin... Tänne kuolee muut. Noniin Hertta. Tarvitaan voitto tosta. Ei voita.
Keits. Se on kyllä hyvä, että meillä on niin paljon senttereitä, niin me voidaan aloituksiin laittaa. Meillä on monta vaihtoehtoa, brossoit. Nyt tulee tosi paljon pelikatkoa. Kiekko peliin, nyt saadaan ratkaisu tähän näin. Meetkö poffit tässä livessä, jos pääset? Ehdottomasti ainakin ensimmäiset kierrokset. Couturier. Viiva. York. Mishkov. Couturier. York. Mishkov. Nyt on vaarallisen näköistä mylly. York. Päälle vaan. Me ollaan liian passiivisia nyt. Annetaan ihan täysin kävellä. Brossoit torjuu. Ja pitää ykköskenttä nyt sinne kentälle. Mitä tapahtui Northern Lightsille? 5 kautta tuli täyteen. Se oli vaan 5 kauden franchise. Niin kuin on tämäkin. Ensi NHL:ssä mä kokeilen 10 kauden franchisea siihen NR26 starttia. Jos jengi tykkää siitä, niin sitten mennään sinne. Brossoit peli. Thomas. Just näin. Connor Bedard. Bedard. Toudraki. Oli hieno muuvi. Tää on Bedardon elementissään tässä 3v3. Ja karvaa kiekon pois. Kattokaa nyt, kuka on epäillyt Connor Bedardin 2 suunnan peliä? Anderson. Thomas. 3 raitin 3v3. Mä vähän dikkaan tästä näin. 2-7. Kuka sä oot? Ei yhtään mihinkään. Anderson. Bedard. Thomas. Ei me. Thomas on pelannut farmisarjassa myös numero 27. Okei. Mä luulen, että se 81kin voisi olla kyllä Chicagossa ihan hyvä. Jos se ei oo laitettu. Iso niitto. Herttel. Puolustusalueelta. Keskialueella. Vince Dunn tulee siellä. Siis Herttel huomaa, että on maalin tekijä. Ei syöttely, vaikka Dunn oli ihan auki. Pomppiva kiekko. Maselli ei ratkaise. Maselli Herttel Dunn. Mä oon kyllä tykännyt meidän 3v3 viiteosta. Tosi hyvää settiä. Thomasin voisi kyllä laittaa keskelle siihen. 1-3v3 ja Eriksson. Molemmat veskarit on järkyttävän isoja tällä hetkellä. Meillä on 49 kutia, mut vastustaja veskari. Eriksson tori Four Nationsissakin Ruotsille ainoa voito. Donato. Mitä tekee? Laittaa viivaa. Korsinski. Patrick Kane. Kukaan ei ratkaise tällä hetkellä. Konechny. Drysdale. Kane nyt tehdään. Korsinski. Pääset sieltä. Pääset Korsinski. Ja siis nää on ihan käsittämättömän huonoina ratkaisut. Meidän pitää coachi opetella maalintekoa. Ja Korsinski vetää miehen! Vaihtoaitio tekeekö? Oi mikä ratkaisu! Ja sitten pannaan isompaa voimaa peliin! Ihan käsittämätön maali. Korsinski laittaa miehen vaihtoaitioon, käy ite painaa läpäristä. Terve, noilla pääsee GM Tammenpään sydämiin ja fanejen sydämiin. Mikä ratkaisu? Korsinski laittaa miehen vaihtoaitioon, kaikki on ihan paniikissa, että mikä guuni tää Korsinski on. Ja sitten, kämme, aivan käsittämätön ratkaisu. Tolla pääsee jo koko loppu GM Bodex. Mun kokoonpano. Chicago on ottanut numero 81 pois, koska oli myös Marian Hossan numero. Joo, no katsotaan. Joo, mut 2 isoa voittoa putkeen. Nyt näyttää todella hyvältä playoff-haaveille. Eli Robert Thomas saadaanko me sille 18 ei saa, eikä 81. Joku sanoi, että se oli Junnusarjossa pelannut 2-7, niin laitetaan 2-7 sitten. Alright! Mut loistava. Noin 2 voitto oli todella tärkeitä ja tällä hetkellä me ollaan pudotuspelipaikalla. Columbus vastasi seuraavana. Mennään tää peli vaan ihan suorilta päivällä eteenpäin ja katsotaan mitä tapahtuu. Tästä voittoni ollaan kyllä tosi hyvissä. Columbus ja häviö. Miten me hävitään Columbukselle? Ja sitten on 52 voiton Dallas Stars vastassa. Pitäisikö Dostalille antaa chance? Nyt on kuitenkin 2 peliin mennyt 8 maalia Brossoitille. Eli pidetään ehdottomasti kentät samassa. Toi Masellekin on toiminut aika hyvin tuossa ykkösessä. Laitan Dostal tuohon noin. Ja sitten mä voin vaihtaa 3v3 kentistä. Mä en tykännyt tosta, että Bedard ottaa aloituksia, koska Thomas on parempi aloittaja. Niin mä laitan Thomasin keskelle ja Bedardin laita. Okei, sori, nyt meni Anderson keskelle. Se oli huono. Se olisi aika villi valinta, että pakki tulee ottaa 3v3.
siitä, niin... Joo, Bedard ei pelaa puolustajaa. Vaikka mä äsken kehoinkin Bedardin 2 suunnan peliin, niin se ei ehkä kuitenkaan ole ihan tarvittavalla tasolla tonne noin. Noniin. Yksi liigan parhaista jengistä taas vastassa, Dallas Stars. Katsotaan, Bedardilla on taas eniten pisteet jengissä, mutta miltä meidän playoff-haaveet näyttää. Vieläkin playoff paikalla, mutta ei se kyllä helpolla tuu. Ei tuu helpolla mitenkään. Läntinen konferenssi, Chicago 84 pistettä ja Nashville peräs 8-3 ja niillä on peli vähemmän. Eli jos me hävitään, eli periaatteessa Nashville on itse asiassa viimeisellä paikalla. Voi. Sitten. Dallas Stars vastassa seuraavana. Dostalin paluu, yksi NHL:n parhaita joukkueita. Jos tää jengi on niin hyvä, kun mä sanoin, että tää on tarpeeksi hyvä voittaa Stanley Cupin, me voitetaan nää peli. Me voitetaan tää peli. Come on. Big boys need to be big boys. Ensimmäinen erä. 2-2. Liikaa maaleja menee omiin. Me tehdään tosi hyvin. Bedard jälleen kerran ylivoimalla, mutta ei. Liikaa menee omiin. Toinen erä. 4-3. Miten tää voi olla mahdollista, että näin paljon menee oikeasti limppuun meidän omaan pussiin? Jenner 4-4. Todella iso maali. Mennäänkö taas rankkareille? Tai jatkoajalle? Vähintään piste tarvitaan tästä, siis ihan pakko. Dallas YVlle. Ei. Tiukkaa tekee. 3 minuuttia kellossa. 2. Ja jälleen. Miten joka peli voi mennä jatkoajalle? Lähdetään simuloimaan. Jos menee rankkareille, niin sitten mennään katsomaan. Kamo, kuka tämän ratkaisee? 2 minuuttia. Minuutti. Ja rankkareille. Kamo näin, että me tarvitaan tää voitto nyt. Me menee kyllä ihan jäätävä määrä me oltiin hävitty 12 tai 13 peliä rankkareilta tai jatkoajalta tällä kaudella. Siis todella paljon pelejä menee jatkoajalla. En oo tekemässä WhatsApp-kanavaa. Noniin, tää lähtee tästä heti. Mikko Rantanen. Rantanen nollata. Iso koppi tosta. Just näin. Tätä tarvitaan. Thank you Peacock for the membership. Thomas. Ja Robert Thomas Toadrakilla, mutta ei me. Peacock on aussi. Robertson. Ja sinnehän se menee. Come on. Patrick Kane. Ei näillä moveilla. Ei mitenkään voi mennä. Roope Hintz. Chanssi ratkaista. Come on. Ja onko Robert Thomas? Vai kuka se on? Thomas Hörttel. Pakko tehdä tai me hävitään. Ja me hävitään jälleen kerran rangaistuslaukauksilla. Nää rankkari- ja jatkoaika häviöt tulee häviä meille tän pudotuspelipaikan. Meidän on pakko voittaa yli loppupelit. Ihan käsittämätöntä. Eli tosta otetaan maalivahdit. Tosta brossoittiin näin. Kyllä mä Brossoitin luotan tällä hetkellä enemmän. Sillä on 15 peliin 10 voittoa tällä kaudella. Me just käytiin kattoo. Tabasko haiskahtaa tänne asti. Älä nyt viitti. Me just katsottiin sarjataulukko, meidän ei tarvitse katsoa. Oliko 3 peliä jäljellä? Come on. 2 peliä jäljellä. Meidän on pakko voittaa molemmat pelit. Siis pakko. Pakko. Puolustus ei... Uskallaanko mä muuttaa mitään tässä vaiheessa kautta? Meidän on pakko voittaa molemmat. Mutta jos me voitetaan molemmat, mä uskon, että me ollaan pudotuspeleissä, mutta... Mä otan nyt... vitsi, Bedard on ollut kyllä hyvä tossa laidassa. Pidetään toi. Hyökkäys on hyvä. Ei oo hyökkäyksestä kiinni nyt. Mikä tässä puolustuksessa on? Mikä tässä on? Korsinski on ihan sairas. Anderson. Pitäisikö Anderson laittaa kakkospari? Ehkä Brody osaa paremmin pelaa ykkösparissa. En tiedä, mä lähden nyt haistelemaan. Ei se nyt ainakaan huonommin voi mennä. Ei Kane ole menossa ykkösen. Noniin. Come on boys. Pittsburghia vastaan. No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Mennään minuutti kerralla. Tai kuolema. Come on. Tarvitaan ensimmäinen maali. Seitsemän minä. 6. Tää menee tiukille. Yhtäkkiä sit kun meidän uusi puolustus toimii Pittsburghin 0, niin me saadaan maalle. Ja Novak.
Ei voi olla totta oikeesti. Mitä täällä tapahtuu? Miten tää jengi... Noniin, mutta ei, mikään ei ole menetetty vielä. 1 erä jäljellä. Come on. Ja Maselli ykköskentässä. Nyt oli ihan käsittämättömän iso maali. Come on, äijät. Come on, ja Rädis neloskenttä nousee esiin. Nyt ei YV-maali. Ei. Hieno. Ja meillä YV. Ratkaistaanko? Ei ratkaista. Come on, pidetään tää maalin johto, please. Nyt ei suleta enää lopussa niin kuin aina. 2 minuuttia, 1,5 minuuttia, 30 sekuntia. Come on! Ihan järkyttävän iso voitto. Ja playoff-haaveet on elossa. Kuka meillä oli vastassa? Edmonton Oilers vastassa viimeisenä. Nyt se puolustus toimii. Edmonton on voittanut 55 pistettä 55 peliä tällä kaudella. Dylan Stortini. Come on! Tavoitteemme oli päästä pudotuspeleihin tällä kaudella ja olemme virallisesti varmistaneet paikan. Oh, Jesus. This is more stressful than watching you in GWC. Yeah, it is. I'm invested. Huhhuh. Ei tarvii vetää Tabasco. 40 astetta helle Tabasco-shotti. En tiedä, olisitteko nähnyt mua enää sen jälkeen. Käsittämätöntä. Me tehtiin se. Jämäsijoilta playoffeihin, mutta loppukausi ei missään nimessä ollut vakuuttava. Päästiin just. St. Louis oli sitten se seuraava. Siis Nashville suli ihan täysin loppukaudesta. Ne ei pystynyt voittaa enää pelejä. Ja aika huonolla pistemäärällä päästiin playoffeihin. 87 pistettä. Me ollaan pudottu jollain 90-lläkin aikaisemmin, että tää nyt oli aika vähäisillä pisteillä päästä tällä kaudella. Jos Lagani laittakaa laatu huonommaksi livestä. Noniin, mut hei, Edmonton on voittanut 10 putkea ja 56 voittoa runkosarjassa. Tää on hyvä tämmönen match-up meille nyt ennen playoffeja. Mä vieläkin uskon tähän jengiin pudotuspeleihin, vaikka nyt tää just päästiin playoffeihin, mutta playoffeissa ihan uusi peli taas. Ensimmäinen erä, toinen erä, 3. erä, mitenkään. Ja iso! Edmonton yli 10 ottelun voittoputkessa ja me tullaan kauden viimeiseen peliin ja haetaan voitto kotiin. Iso. Kato McQueenin tehot. Se pelaa junnusarjassa. Mä en tiedä näkeekö sieltä, nähdäänkö me junnusarja tehoja. Kuka tulee ensimmäisellä kierroksella vastaan? Kuka se on? Pysäytä runkosarja. Se on kyllä länne 1. Onko se Dallas? Colorado Avalanche. 57 voittoa runkosarjassa. Colorado on paha. Colorado ja Florida on franchise-modejen 2 pahinta vastustajaa aina. Katsotaan tästä näin. Siellä on... Me vastaan Colorado ja tokalla kierroksella tulisi varmaan se Dallas. Tää länsi on ihan kauhea. Meidän pitäisi varmaan konferenssifinaaleissa voittaa sit vielä Edmonton. Siis ihan käsittämätön. Ihan käsittämätön tää länsi. Mutta mennään katsomaan Coloradon joukkue. Sitä ennen katsotaan meidän joukkueen pistepörssit, NHL:n pistepörssi. Patrick Kane, vielä 37-vuotiaana, 75 pistettä 82 peliin. Ihan sairas kausi Kaneilta, mutta meidän franchise-pelaajalta Connor Bedardilta. Vai mitä? Me vaaditaan enemmän, eikö niin? Eikö niin, chatti? Me vaaditaan enemmän. Chicago-fanit ei ole tyytyväisiä tommoseen. Thomas, näetkö me taat jonkun erottelun, mitä se pelasi sit, kun se tuli meille pelaamaan? 11 pistet vaan 19 peliä. Tarvitaan enemmän Thomasilta, mutta +7. Et pystyy silti pelaamaan plussaa. Totta on ehkä vähän puolustavamman rooli. Korsinski on ollut aivan sairas. Siis ihan superleveä. Meillä on monta pelaajaa yli 50 pistettä tehopisteet. Siis meillä on ihan superleveä jengi, mutta ei ole semmoista tarapoveria tällä hetkellä. Masellikin 47. Kukas täällä? Rädis -17. Toi meidän 4 ei vaikuta näköjään niin hyvältä. Eli pidetään sitä nyt silmällä sit pudotuspeleihin. Sitten puolustajat. Nyt me katsottiin noin jo. Dostal. Kyllä Brossoit on meidän ykköskassari. 12 voittoa, 17 peliä. Dostalilla 19 voittoa vaan 41 peliä, vaikka pelasikin ankoissa hetken. Ja totta kai Brossoit pelannut vähemmän, mutta paremmat tilastot ollut. Brossoit on ansainnut aloittavan veskarin paikan pudotuspelejen alku. Ja sitten pelaajatilastot. Mä katon vielä koko NHL:n pistepörssin. Mä tiedän, että se kiinnostaa jengiä. Onko Barkov taas tehnyt joku 160 pistettä, niin kuin se yleensä tekee? Draisaitl 144, 92 syöttöä. Kutcher on painanut 68 kaappia, 140 pistettä. Meillä ei ole missään franchisessa ikinä ollut tämmöisiä pelaajia, jotka tekee tämmöisiä tehoja. En muista ekasta franchisesta tekikö Toronto äijät tämmöisiä, mutta en ainakaan muista, että olisi. Joo, ei meidän äijät on kaukana näistä. Näitä me tarvittaisiin.
Me tarvittais tommonen 120 pisteen äijä. Hei, Enkko on ihan ok chatissa. Kyllä jengi nyt ymmärtää englantia. Ja jos se ymmärrä, niin sitten ne voi ignora. Ja Enkko on tärkeät, hei, junnuillekin tiedoksi. Sitä tarvii elämässä. Kannattaa opetella. Noniin, mutta mennään kattoo Colorado Avalanchein kokoonpano. Miltä se näyttää? Tietenkin siellä on se, kaikki tietää. Nathan McKinnon 98 overall ja Natchez 93. Tulee olemaan vaikea duo pitää aisoissa. Lehkonen siihen roolipelaajana viereen. Mutta meillä on parempi 2-4 kenttä ehdottomasti kuin Coloradolla. Mutta tää Colorado McKinnon Natchez pari, toi on paha. Puolustuksesta ei. Tää on kyllä aika käsittämätön jengi. Top 4 pakit aivan uskomattomia. Teus Makar, ei me pystytä matchaan Makariin. Ei kukaan pysty matchaan Makariin. Gerard Mines onkin tosi hyvä. McDonald Petrie, ei nyt mikään paras kolmospari, mutta tommonen aika rooli kolmonen. Ja siellä on Blackwood maalissa. On kova jengi ehdottomasti, mutta ehdottomasti on meidänkin joukkue. Jos just ootte tulossa paikalle, niin nyt on kakkoskausi Chicago Blackhawksin franchise. Ensimmäiset pudotuspelit edessä. Tällä joukkueella päästiin pudotuspeleihin. Mä oon edelleen sitä mieltä, että tää on paperilla yksi parhaista franchise-jengeistä, mitä mä oon saanut tehtyä. Ehdottomasti. Meiltä puuttuu ehkä ihan se kärjen kirkkain potentiaali, mutta niinku muuten jengi on todella hyvin balanssissa. Me voitetaan 2-4 kentässä. Veskari ehkä vähän hävitää. Me hävitään ykkösessä, me hävitään ykkösparissa, mutta mä sanoisin, että me voitetaan myös 2- ja 3. parissa. Tää on tiukka sarja nyt. Me hävitään kirkkaammassa kärjessä, mutta muuten meillä on parempi jengi. Ensimmäinen erä. Come on, mikä startti! Saman tien Colorados, Jenner Korchinski. Mä sanoin, että tää kausi alkaa nyt uudestaan. Hei, mä unohdin laittaa loukkaantumista päälle. Käydään laittaa loukkaantumista päälle. Toinen erä. 3-1. Hertel Fabry. Come on. 3. erä, simuloidaan. Tää on pakko voittaa tää peli nyt. Ei voida kahden... Ei vitsi. Okei, mä en sano mitään nyt. Me johdetaan 2 maalilla ekaa peliä. Tää olisi niin iso momentum voittaa. 8 minuuttia, 7. 5, 4, 3, 2, 1. 20 sekuntia. Come on! Ihan käsittämättömän iso voitto. Siis ihan käsittämättömän iso voitto Coloradoa vastaan. Saman tien. Alright, otetaan tuosta tallennus ja pois ja... mun piti laittaa ne loukit pois. Sen jälkeen kun loukit laitetaan pois, niin kannattaa lähteä franchisesta aina pois, koska muuten ne ei tallenna. Rahantuloa ei voi estää! Ei kappia yhtä kuin Tabasco-shotti. No älkää nyt, hei mä selvisin sen Tabasco-shotin, joka ei saada voidaan myöhemmin keksiä joku Tabasco-haaste. Jos tää joukko ei voita Stanley Cupia 5 kauden aikana, niin sit mä voin ottaa. Siinä on mun, voidaan se vetää. Siinä on veto. Hei, missä nyt on? Loukkaantumista päällä. Joo, just näin. Mut kiitos paljon, Lortti. Hei, Kangasniemi ottaa nyt chilliä siellä chatissa. Ei, Cooper on kattonut mun kontsaa monta vuotta. Love you, Piikok. Noniin, jatketaan. Alright, sitten. Toinen peli Colorado vasta. Jos me voitais voittaa molemmat, ensimmäinen ja toinen peli vieraskentällä yhtä parhaista lännen joukkueesta vastaan, niin se oli statementti koko NHL:lle. Ensimmäinen erä ja 1-0 johto, Patrick Kane. Mä sanon oikeesti, siis vaikka oli kuinka vaikeita runkosarjassa, kausi on alkanut uudestaan ja meidän äijät on tullut pelaamaan. Toinen erä, 2-1, Nazar Tatar. 3. erä. Nyt mennään ihan suoraan simulaatiolla, katsotaan mitä tapahtuu. 3-3, jatkoajalle, siis kyllä te tiedätte. Ei aivan pakko mennä jatkoajalle katsomaan. Ja nyt ollaan vielä semmosessa tilanteessa, että huhhuh.
Mä otan erän pituuden 4 minuutiksi, se on sama kuin onlineissa on, noi erän pituudet. Mun mielestä se on, otetaan itse asiassa 5 minuuttia, niin saadaan vähän realistisempia vetomääriä. Musta tuntuu, että 5 minuutin erät on varmaan aika hyvin osuutus, kun me katsotaan. Noniin. Peli on muutenkin vähän nopeampi kun mennään katsomaan. Come on. Miten chatin rauhoitutaan? Siellä on ihan älytöt pöhinää. Hyvät playoff-myllyt. Heti on Colorado. Makar ja Brossoit. Mut tääkin peli, meillä on 35 laukausta, Colorado 21. Me ollaan vaan tasaisempia. Ehkä Colorado pystyy just täällä ykkösellä haastamaan, mut sit kun ykköset lähtee kentältä, niin mä luulen, että me ollaan 4 kentällä pystytty vaan paremmin nyt rullaa Coloradoa vastaan. Brody. Bedard. Thomas. Lehkonen. Neitschas laidasta. Ei vitsi, nyt tarvii Brosoitilta. Ihan jäätävän iso koppi. Bro, mitä tekee Brosoit? Siis koko NHL-uransa ajan ollut kakkosveskari. Ja sitten ratkaisevalla hetkellä Chicagossa on löytänyt se oman paikkansa. Donoto ja Blackwoodit. Ihan törkeen iso koppi. Hienoa boys, 2 kehi. Donoto. Hertel ja Patrick Kane. Anderson. Dunn ampuu. Ei mene. Hertel. Donoto. Ja Patrick Kane, kapteeni! Tätä mä just meinaan. Saatiin pois kentältä toi. Siis Colorado 1, niin saman tien lähtee. Donoto, Hertel, Kane. Mä tiedän, että Donoto hoitaa nää. Ei hoitanutkaan. Girard. Landeskog. Girard. Ampuu. Patrick Kane. Dunnille. Dunn. Donotolle. Donoto. Andersonille. Anderson, Patrick Kane. Ei tee. Karva. Donoto. Laittaa Herttelille vihreä one-timer ja menee ohi. Tää voitetaan tää peliäijät. Ei voi kääntyä nyt. Donoto. Landeskog. Hieno. Siis ihan... Tää jengi pelaa ihan niinku uskomattomasti. Nyt vaan tuki sinne lähelle. Et menetä siellä. Ja ylivoima. Nyt ykkösyyveä kentälle. Joo, ykkösyyve. Yes. Ykkösyyveä. Mä otan aika lisän. Ja tää peli on nyt paketissa. Pakko on olla. Noniin, mä laitan hypen, mun saa valmiiksi. Me voitetaan tää peli. Thomas. Iso aloitusvoitto. Thomas Kanelle Bedardille! Lisää tulee. En tiedä kumpi mua enemmän kiinnostaa, chattibeefi vai Avs Colorado. Joo, siellä on kyllä. Ei tämmöistä ollut täällä YouTube-puolella ennen. Hertel. Makar. Thomas. En mä nyt aina kellekään mitään bänniä, sinne mitään hävytön tuu, mutta niinku... Yrittäkää käyttäytyä he kuitenkin. Mulla on ensi NRiin, moni on puhunut muuten chateissa noista modeista, niin ensi NRiin, niin mä yritän kyllä pari YouTubea yrittää pari modea hommaa sitten. Mut välillä tulee erimielisyyksiä, se on ihan fine, se on elämä. Mut nyt hei, minuutti jäljellä YVtä ja me ei olla siis ei oikein ton Bedardin paikan lisäksi yhtään kunnon paikka. Levushinov, ei tee. Neitschas. Hieno niitti. Mut... Pidetään kakkoskenttä. Toi YV ei ollut vakuuttava. Ehkä tää kakkosYV hoitaa nyt. Donoto. Hyökkäysalueelle. Maselli.
Maselli Donatolle vedä, come on! Ja Ryan Donato, Bia Pro-legenda. Ja Chicago Blackhawks johtaa 2-0 Coloradoa. Kuka olisi uskonut? Mä tietyllä tavalla uskoin tähän. Mä sanoin koko aika. Tää on yksi parhaista franchise-mode-jengeistä paperilla, mitä mä oon saanut tehtyä. Ja tällä hetkellä tää pelaa niinku just näin. Todella iso. Come on, mä katon nyt, että ne loukit vielä meni varmuuden vuoksi päälle, että ne nyt on varmasti päällä. Playoffeihin kuuluu loukkaantumiset, kyllä. Ne on päällä. Noniin. Ja vieraskentällä siirrytty 2-0 ottelusarjan voitto johtoon. Ja meillä on kotikenttä etu ja 2 seuraavaa peliä kotona. Johdetaan sarjaa 2-0. Ei tässä ole mitään muuta, kun mennään vaan seuraavaan peliin. Ja en mä nyt sweepiin ehkä usko Coloradon tasosta jengiä vastaan, mutta kaikki on mahdollista. Jos Colorado voittaa tänne on takas sarjassa, mutta 3-0 olisi kyllä aika game over. Ensimmäinen erä. 1-1. McKinnon tekee, mutta Maselli tekee. Maselli on ollut loistava tuohon ykköseen. Se Maselli Thomas Bedard-kenttä on ollut todella hyvä. Toinen erä. Ja sieltä iski Coloradon starat. McKinnon, Makar, Landeskog. Tätä mä vähän pelkäsinkin, että milloin ne räjähtää. Mutta Bedard teki yhden YV:llä ja Maselli saman tien. Meidän ykköskenttä on tehnyt 3 maalia tähän peliin ja me ollaan vaan maalin perässä. Tää on mahdollista. Tää on mahdollista nousta vielä. Colorado vielä, ne on nyt isolla höökällä tähän. Tää on niitten Game 7. Niitten on pakko voittaa. Ai. Dostalkin on laitettu pönttöön. Colorado taisi varastaa ensimmäisen Chicagon kotimatsi. Minuutti jäljellä. Juuri näin. Toinen erä. Mä katon vaan, että Brossoit kuitenkin aloitti. Okei, yksi huono peli Brossoitilla, ei ennen tässä häiritä. Ja me johdetaan silti sarjaa 2-1 ja meidän seuraava peli on kotona. Eli tässä ei ole mitään hätää ja nyt. Ja tää on just se, mitä voi käydä. TJ Brodie, joka pelaa tällä hetkellä mun siis ykkösparissa, on loukkaantunut. Mutta tämän takia meillä on AHL:ssä ensinnäkin hyviä pelaajia ja sitten meillä on vilttiketjus Ryan Suter. Legenda. Niin mä otan tästä päävalmentajan suosittelemat kentät. Suter ottaa paikan kolmosparista. Toivotaan, että se nyt ei ole ihan riippakivi. Tää on vaikee. Korsinski Anderson. Mä teen Korsinski Anderson, Dunn, Levushanov. Eli Levushan nousee pois kolmosparista. Ei jatkoa Coloradosta niin puolikas Tabasco-shotti. Hei, nyt rauhoitutaan niiden Tabascojen kanssa. Kiitos Donatesta. Mä sanoin, että Tabasco-shotti tulee sit, jos ei 5 kauden aikana voiteta Stanley Cupia tällä joukkoilla. Sit mä voin ottaa. Noniin, Donato. Jenner. Miksi on Ylönen nostettu kokoonpanoon? Miksi coachi haluaa laittaa tän Nasarin penkillä? Mä en tiedä, mikä järki tässä on. Sitten Kane, Maselli, Hayes, Bedard, Thomas. Joo, Bedardin laita ehdottomasti. Ja sit tää on Maselli, Thomas, Bedard-kenttä. Tää oli yksi kauden fiksuimmista jutuista, mitä me ollaan tehty. Ja sitten 4. peli taas kotona. Mun pitää muuten laittaa Brossoitkin maaliin. Ja AHL-kausi on päättynyt. Nyt on AHL:skin niin moni on kiinnostunut siitä, että mennään katsomaan, mitä AHL-jengi pärjäs. Onko AHL-jengi playoffeissa? Eikö me olla tää? Mikä me ollaan? En mä tiedä, mikä meidän jengin nimi on. Rockhorn Ice Dogs. Ollaanko me playoffeissa? Mistä mä näen se? Ollaan, kato! Pullun johdolla AHL-kannu. Alright, seurataan vähän tilannetta sit, miten toi... Mä laitan tossa... Mä menen kattoo nopeasta AHL-jengiä, että miltä tää näyttää. Laitetaan tännekin parhaat kentät. Mut siis AHL-jengi näyttää niinku todella hyvältä. Mä Jesse yleensä pidän NHL-joukkojen mukana, jos tulee loukkaantumisia. Sen takia mä laitan sitä siihen. Sitten 4. peli. Chicagossa. Nyt mä muistan vaan laittaa sen Brossoitin vielä. No niin, ja nyt tuli kyllä Niilot semmonen kommentti, että toi jälkeen ei tarvii kyllä täällä chatissa puhua sitten. Ikinä enää. niin kuin jotkut jutut voisi jättää siellä kirjoituspöydälle. Alright. Lähdetään simuloimaan. Ensimmäinen erä.
1-1. On vähän hirvittää tää peli. Me tarvitaan tää voitto. Sen jälkeen, kun me voitetaan 2 sarjan ensimmäistä peliä vieraskentällä, niin ei tää voi mennä näin. Ei tää voi mennä näin. Ei oo Colorado luovuttanut. 3-1. Meillä on chanssi tästä nousta vielä, mutta se Brodinkin loukkaantuminen tuli kyllä pahaan paikkaan nyt. 10 minuuttia. Ei riitä. Meillä on melkein 40 kutia, ihan hyvin ollaan pelattu, mutta ei. Kaverit on kliinisempiä tällä hetkellä. Ja näin. Colorado Avalanche voittaa 4-1 ja ottelusarja on 2-2. Aivan käsittämätöntä. Dostal häkki. Joo, kyllä. Ja Rockfordi. Okei, no tää oli onneksi Rockfordin pelaaja, joka loukkaantui, niin ei tarvitse Aholienkin se ei tarvii niin huolehtia, mutta mä laitan kuitenkin parhaat kentät sinne. Ja toi on ihan hyvä pointti. Nyt 2 peliä. Brossoit on ollut huono. Annetaan Dostalille mahdollisuus. Vaikka Dosti, mulla ei oo niin isoa luottoa siihen, niin se on ansainnut nyt aloittaa tän 5. peli. Ja Connor Bedard haluaa keskustella. Olen keskittynyt opettelemaan pelipaikan, mutta en usko sen sopivan enää pelilleni. Miten tää on Bedard mahdollista, kun sä oot dominoinut siinä laiturina? Okei, toi on huolestuttavaa. Bedard ei halua enää pelaa laidassa, eli mä en voi peluttaa sitä laidassa, muuten sillä menee moti saman tien. Laitan Thomas laitaa Bedard keskelle ja mä en muuten vaiha mitään. Te kysytte Brossoitin statseja, niin 4 peliin 86 torjuntaprosentti. Ei riitä. Ei vaan voi riittää. Nyt 5. peli Coloradossa. No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella, voitto tai kuolema. Ensimmäinen erä. Me ollaan vieraskentällä oltu kyllä kovia tässä sarjassa. Toinen erä. Ensimmäinen maali on tärkeä. 0-0. En olisikin uskonut, että nämä 2 jengiä pelaa 0-0. Molemmat on niin hyökkääviä. Vedotkin melkein tasan. Meillä on vähän enemmän vetoja taas. Kyllä tää jengi tekee kaikkensa kyllä, että pystyy haastamaan Coloradoa. Meillä on todella hyvä runko kasas, mutta Manson. Jäädäänkö nollille? Olisi ikävä tapa. 3 minuuttia. 2 minuuttia. Pakko mennä 2 minuutiksi katsomaan. Sen verran tärkeä peli kauden kannalta. Pystytäänkö me tasoittaa tää peli? Mystery Master, iso kiitos jäseneksi liittymisestä. Kamo. Nyt Ismo sanoin, pitäis lata. Mitä? Ai Colorado on toisen maali. Eihän mä edes huomannut tätä. No joo, no ei tässä kyllä sitten ole mitään. Colorado, 3 peliä putkeen. Oliko se oikeesti se loukkaantuminen? Siis DJ Brodin loukkaantuminen. Se on nyt jotenkin... Se on tehnyt huonoa tälle joukkueelle. Mä otan tyhjän maali ykköskenttä. Jos me saadaan nopea maali tähän, niin joku pieni toivo voi olla. Bedard, hyökkäyspää aloitus. Vitsi kun tossa olisi Thomasi nyt, se on parempi näissä aloituksissa. Hyvä voitto Bedardille. Kaneille. Hei, nyt pitäisi saada maalille sitä kiekkoa. Bedard, Anderson, laukokaa nyt. Kane, Bedardi. Me vaan siirrellään täällä vastuuta. 4. Noin. Maselli heitti pikku statement niitin tohon loppuun vielä. Mä tykkään tosta, mutta... Colorado on voittanut 3 peliä putkeen. Mä nyt sanon, että me nyt ihan huonosti ollaan pelattu. Hyvä niitti muuten Maselli tähän makariin. Just nää, hyvä tommonen statementti Game 6. Mut jotain pitäis nyt keksiä. DJ Brodille ei olla löydetty semmoista sopivaa paikkaa ja... Mut nyt ei jäänyt kyllä missään nimessä puolustuksesta kiinni, nimittäin hyökkäys ei vaan saanut mitään aikaan tässä pelissä. Ja DJ Brody on takaisin. Aivan loistavaa. Nyt mennään sillä nipulla, millä me voitettiin Brodin kanssa. Ehdottomasti. Eli suosittelemat kentät, sitten vaihdetaan Thomas ja Bedardi, sitten Maselli tohon ykköseen
Jotain pieniä muutoksia voisi muutenkin tehdä. Donato teki kyllä se yhden kaapin tossa kakkosessa, mutta katsotaan nyt hei, nyt mennään sen perusteella. Me ollaan 3 peliä kuitenkin hävitty peräkkäin. Me tultiin alta vastaan tähän playoff-sarjaan. Meillä ei ole mitään hävittävää. Ketkä täällä on suorittanut? Bedard 4 pistettä, Maselli 3. Joo, ei kukaan ei oikein suorittanut. Onko se joku ollut niinku erityisen huono? Dumuli -4, Suter -3 kahteen peliin. Eli toi 3. pari on ollut ihan kauhea. Heissi ei ole oikein suorittanut. Eli lähdetään kokeilemaan sitten. Ylönen pois. Joo, ehdottomasti. Mutta toisaalta mun 4. on ollut tosi huono koko kauden. Pitäisikö mun antaa Ylöselle chanssi? Siis joku pikku herättely voisi olla ihan ok. Jos mä heitän Lorentsilkin Stanley Cup-kokemusta. Mä heitän Kuninin pois ja mä otan Ylösen tilalle. Eli ihan pikku muutos tohon 4:eenkin. Sitten mä laitan, Heissin pitäisi saada hereillä. Mä tiedän, että Heissillä on paljon annettavaa kuin tuossa 3. Mä laitan Heissin 2, Herttelin ja Keinin kanssa. Donaton 3. Tää on vaikee kun Bedard haluaa pelaa siinä keskellä. Mä luotan Bedardin nyt, kun mä laitan tuon keskelle Robert Thomas 0+1 kahteen peliin. Mut hei, mä oon Bedardin niin paljon nyt investoinut, mä en laita sitä nyt alemmas. Mä en halua, että se hermostuu. Onks vähän nyt GM Tammenpäältä nyt ehkä vähän tarvittais asennet enemmän, että voiks mä en mä voi kumarella näille pelaajille tänään. Jos sä et suorita, niin sit sä meet alaspäin. Ei se auta. Joo, kyllä ehdottomasti. Jos Thomas ei suorita, mutta Maselli Bedard on ollut hyvin yhdessä, Keini. No lähdetään kokeilemaan. Kokeillaan toimiiko toi. DJ Brody on takas ja tää Brody Korsinski pakkipari hoiti meille ne voitot. Jes, näillä mennään. Please. Ja äijät, ratkaisevaan peliin. Onks Dostal meidän mies vai Brossoitti? Dostal on kyllä pelannut paljon paremmin. 96,6 torjuntaprosentti. 2 pelissä, missä se on käynyt kentällä. Kyllä me Dostalilla nyt mennään. Thomas C. Nasar 2 laita. No itse asiassa aika hyvä haku sieltä Lehtereeltä. Ai Nasar 2 laita. Miten Nasar on pelannut 1+1 vaan 39 pistettä runkosarjassa? En mä kyllä sanois. Donato pystyy kyllä pelaamaan laitaa. Mielenkiintoista. Eli jos mä laittaisin... Joo, ei kyllä mä luotan nyt tähän alkuperäiseen. Heis 2, Thomas 2 laitaa. Nasar laitaa. Lähdetään testaamaan. Noniin, kamo. Tällä jengillä. Voitto tai kuolema. Kyllä te tiedätte. No me halutaan tätä tänään niin paljon. Me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Big boys need to be big boys. Sitten on aika et. Kamo. Kausi on katkolla. Pitää uskoa tähän jengiin. Minuutti kerrallaan mennään tää peli. Ensimmäinen maali täällä. YV saman tien. Nyt pitää iskeä, hei. Me ollaan voittu peliäkään kotona tähän playoff-sarjaan. Mutta 10 laukausta jo eka 8 minuuttia. Jengi on tullut super hyvin tähän. Ja eka YV Coloradolle. Vitsi mua jännittää noin Colorado YV. Ja Jesse Ylönen! Nostetaan NHL-kokoonpanoa ja mihin paikkaa? Playoff. NHL-uransa ensimmäinen playoff-maali, mutta Taves tasoittaa erän loppuun. 16 laukausta eka erä. Aivan loistava eka erä meiltä. Seuraava maali tarvitaan. Colorado on ollut vakuuttava toinen erä. Ne on tullut laukauksissa meidän edellä. YV. Nyt on pitkä YV. Mut Dostal kestää. Puolustus kestää. Tästä sarjasta tuli yhtäkkiä. Alkusarjasta tuli maaleja molempiin suuntiin, mutta molemmat jengit on vähän hiffannut toisensa. Tällä hetkellä tää on enemmän tämmöstä puolustuspäätaistelua. 1-1. – 11 minuuttia. Ei kyllä, vikafeima me mennään kyllä kattoo. Ei se auta. 32 laukausta Chicagolla. Tiukkaa on. 5 minuuttia kellossa. Me mennään katsomaan. Me katsotaan tai... Joko me forcetaan Game 7 tästä näin, tai sitten Chicagon ensimmäinen playoff taival on taputeltu. Mä vieläkin uskon tähän jengiin. Come on. 4. kenttä. Onko Jesse Ylönen jopa? Oho, mä vaihoin ykköspari heti. Älkää nyt menettäkö muuten GM-piikkiin. Mene hyvä Brody, iso. Herttel alueelle. Robert Thomas laidas. Heis! Ja kakkoskentäs Kevin Heis!
Isot ketjumuutokset, uudistettu kakkonen. Kevin Hayes, ensimmäinen maali näissä pudotuspeleissä. Mä sanoin, että toi mies pitää herättää Herterille, Robert Thomasille. Ja Kevin Hayes laittaa kiekon vasempaan yläkulmaan. Juuri näin. Ja Chicago juhlii. Come on, tää on hieno sarja. Me tiedetään, että Colorado on ehkä se lännen paras jengi, jos me pystytään jollain ihmeellä Colorado voittaa. Niin ovet on auki ihan Stanley Cupiin asti. Lehkonen, Brody, iso katko. Toi Brody on ihan jäätävän kova. Hertel vasemmalta menettää sen. Nyt vaan hei, äijät, kiekko on syvään nyt. Hertel, Thomas! Mitä duunia tekee Hertel ja Thomas kimpas? Tää ketju on ihan sairas. Korsinski menettää. Hieno Korsinski. Thomas. Hyvä mylly siellä Tavesille. Ja Thomas tekee duuni. Heissi. Aivan käsittämätön tää kakkoskenttä. Heis laidasta. Laittaa viivaa Brodylle. Brody. Älä menetä siihen, Lehkonen! Arsi Lehkonen. Puukäsi onneksi. Korsinski. Tää Korsinski on ihan sairas. Kattokaa nyt sitä. Pitäisi olla Norris puheissa mukana. Patrick Kane. Hyökkäysalueelle. Connor Bedardille. Ja Bedard neppailee. Bedard. Kiekko syvään nyt. Just näin. Tapetaan se peli sinne. Pidetään se kiekko siellä kulmassa. Just näin. Hertel. Patrick Kaneille. Nyt vaan easy. Ei oteta riskejä nyt hyökkäyspäähän. Ei oo mitään tarvetta. Nischyski. Miten kaverit on 2-1 ja Dostal torjuu? Dostal on tullut kyllä isosti tähän ottelusarjaan mukaan. Ykkösketju. Ei mä laitan kolmosketju. Mä luotan kolmosketjuun enemmän. Kane, Maselli, Bedard ei oo puolustava ketju kyllä. Mä en halua tällä hetkellä niitä. Tää on parempi. Donoton, Nazar, Jenner. Tää on paljon parempi maalinjohto. Don Anderson. Meillä on hyvät äijät täällä. Se on tyhjä maali. Ja kyllä! 3 häviön putkeen Coloradolle, mutta me forcetaan se Game 7. Boone Jenner. Iso hankinta trade deadlineilla. Ja näin. Mä en muista mikä ton coachin nimi on, mutta on! Ei oo tyytyväinen joukkueensa esityksiin, kattokaa nyt. Vähän tommonen pelokas katse jopa. Korsinski nollaa McKinnonin. Kiitos Rodex. Joo kyllä, juuri näin. Nathan McKinnonista ei yhtään mihinkään. Jared Bednar. Joo, Bednar, just näin. Nischyski. Ei voi riittää enää 25 sekuntia. Ei anneta mitään. Dostal. Vois laittaa peliäkin tosta, mutta... Joo, kyllä nyt laitetaan ykkönen. Katsotaan. Ei kun kolmoskenttä hoiti äskenkin, laitetaan kolmonen. Mä en siis, toi meidän ykköskenttä on huono puolustus. Se on hyökkäyskenttä. Siis, niin hyökkäyskenttä. Mut siinä ei oo puolustavia pelaajia. Me ei voida, silloin kun on johtoasema, coachi ei voi laittaa ykköskenttää liian usein. Connor. Donodo. Ei. Okei, no hyvä. Mä mietinkin, että miksi äijä laittoi tommosen no-look backhandin tohon noin, mutta... Jes, aivan loistava. Aivan loistava. Ja näin. Game 7. Tamin sanoin, se on 7. peli. Uskotteko kotona? 56 voiton. Colorado Avalanche oli yksi liigan parhaimmista joukkueista runkosarjassa. Ja meillä on chanssi viimeiseltä pudotuspelipaikalta tehdä ihme. Nyt ei kyllä kiinnosta AHL. Nyt ollaan ihan NHL-inessä. Pikkupoikien unelma Game 7. Jep. Connor Bedard. Vähän ollut hiljainen kausi, 75 pistettä, mutta nyt on aika. Haluuksä olla Chicagon uuden tulevaisuuden kasvot? Come on. Patrick Kane, Jonathan Taves, Duncan Keith. Ne pystyy tekemään se. Ne pystyy ottaa Stanley Cupin Chicago. Pystyykö tää uusi runko? Bedard, Korsinski. Nuori runko. Maselli, Hertel, Anderson, Dunn. Pystyttekö te siihen? Meidän joukkueessa on muuten vaan muutama yli 30-vuotias. Jenner, Kane, Hayes, Dumoulin. Siinä taitaa olla kaikki. Rahantuloa ei voi estää! YouTube chat is scary. Peacock with the alaviiva hyi. 20 Australian dollars. I don't even know how much is that. Thank you, Peacock. Oh my god. YouTube chat is scary. Yeah, it's a bit different. Thank you so much, Peacock. Mun pitää muuten näyttää. Peacock on niin kauan kanavaa supportannut. Se antoi mulle lähetti mulle postis Australian pelipaidan mun omalla nimellä. Tää on aika lei. I was just showing off your jersey.
Thank you, Peacock. Noniin. Ja sitten... Mitäs mun piti katsoa? Meni ihan sekaisin nämä hommat. Mennään, niin mun piti katsoa Coloradon oikeastaan Coloradon runkosarja. Kuinka hyvää jengiä me ollaan haastamassa. Colorado voitti President's Trophyn äijät. Ne oli runkosarjan paras joukkue NHL. Joo, pienellä erolla, mutta kuitenkin President's Trophy voittaja. Ja me ollaan tässä tilanteessa. Meillä ei oo mitään hävittävää. Ei yhtään mitään hävittävää. Ja mä en tee mitään muutoksia. Ei meidän tarvii muuttaa mitään. Mä tiedän, että tää on tullut 1 000 000 kertaa, mutta voiko tätä soittaa liikaa? No me halutaan tätä tänään niin paljon. Me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Nyt se, siis tää on oikeesti. Tää joukko voittaa Stanley Cup, jos me voitetaan. Mitä Korsinski teki heti? Mä en huomannut. Mut Connor ja Makar. Hei nyt chilli. Chilli nyt äijät! 1 kiinni nostaa. Miten voi 6 minuuttiin Colorado tekee 3 maalia? Mitä helvettiä? Tää eskaloitu ihan täysin tää ensimmäinen erä. Ja Nazar. Mutta hei, kaikki on vielä mahdollista. Kaikki on mahdollista, mutta nyt... Oikeesti. Mitä tässä tapahtuu? Nyt me tarvitaan se tasoitus. YV, nyt YV! Connor Bedard! Vittu! Anteeksi. Ja Maselli. Siis... Vieläkö? YV, kuinka pitkä tää YV on? 5 minuuttia, 4 minuuttia, 3 minuuttia, 2, 1. Äijät. Mennäänkö me 5 minuutin erällä me voitais mennä katsoa koko loppuerä. Oishan siinä fiilistä. Mennään katto. Kyllä tää on oikeasti Game 7 President's Trophy. President's Trophy voittaja vasta. Me mennään katsoa tää koko viimeinen erä. 5 minuutin erä. Joo, peliä nyt. Kamo äijät. Kamo. Viimeksi Chicago on nostettu Stanley Cup 10 vuotta sitten. Täällä on historia. Me ollaan alta vastaan, ei kukaan ei usko teihin. Päästiin viimeiseltä sieltä playoffeihin, mutta GM Tammempaa uskoo. Tää on teidän aika nyt nostaa esiin. Nuori runko. Meillä on sitä nuoruuden nälkää. Me halutaan tätä enemmän kuin vastustaja. No me halutaan tätä tänään niin paljon. Me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Come on. DJ Brody. Neitsas. Hei. Makar. Seuraava maali ei salli. Ja mitä se Neitsas neppailee? Lehkonen ampuu. Nyt kiekko pois omista. Tää on paha tää Colorado 1. Joo, nyt kakkoskenttä aski. Mä en ehkä luota meidän ykköseen tällä hetkellä. Toi Kane, Maselli, Bedardi. Maselli kyllä teki pari tähän peliin, mut... Rahantuloa ei voi estää! Peacock, another 20. Kane to score winner. Yes, Kane to score, the captain. The legend. Nishuskin. Done. Thomas, oikealta Kevin Hayes. Mä tykkään tästä meidän kakkosta. Kakkonen pysyy ehdottomasti nyt kentällä. Come on äijät. Kakkonen aski. Hayes, Hertel, Thomas. Siis tää ketju tulee tekemään häki. Hayes. Iso karvaus Thomasille. Thomas. Danille. Hertel. Thomas! Rystyltä ohi. Hertel. Ei jumalauta. No lookilla sinne. No sleeves. Nishuskin. Anderson. Mut 15 minuuttia kellossa. Me johetaan laukauksia äijät 30-15. Me ollaan parempi joukkue. Me ollaan parempi joukkue kuin President's Trophy voittajat. Tää joukkue voittaa Stanley Cupin. Mä uskon siihen. Mä puhun sen toteen. Tää joukkue voittaa Stanley Cupin. Nelson. Nishuskinille. Patrick Kane. Nishuskin kävelee. Ei, nyt vähän fyysisyyttä Bedard ja Kane. Hyvä. Patrick Kane. Laittaa no-lookilla. Ei. Vitsi, nyt ykköseltä vähän tekemisen meininkiin. Nyt tää näyttää ihan kauhealta, kun tää ykköskenttä on jäällä. Tatar. Alueelle. Bedardille. Hyvä katko. 3. kenttä. Bedard nyt menee yksin sinne. Bedard. Ei juma. Vedetään ihan levyyksi. Nouseeko se sieltä? Nousee.
Mä luotan mun 3. ja 2. kenttää tällä hetkellä. Niissä on semmoista enemmän semmoista, tiedätkö, playoff, semmoista kovuutta. Siellä on Donoto, siellä on Jenneri, siellä on Heissi, siellä on Hertteli, Thomasi. Ne on semmosia niinku luotettavia 2 sun äijä, jota mä jotenkin halusin tähän tilanteeseen. Sitten välillä toi ykköskenttä voi tulla Bedard, Maselli, Kane. Kattoo, jos ne pystyy yllättämään. Mä oikeesti luulen, että 3. tai 2. kenttä tasoittaa tän pelin. Come on. Jenner. Neitsäs alueelle Lehko. Mikä koppi nostaliut. McKinnoni aivan avotontti. Noniin, 2. kenttä. Ehkin pitäis mennä Viaplaylle selosta. Neitsäs. Taves. Mä en tiedä, siis se mistä musta sais tämmösen tunteen olisi se Toronto. Lehkonen. Ei! Hei! Jalalla! ei voi hyväksyä. Ihan selkeä potku. Sikamainen. McKinnon, ne tietää kuin kusessa Colorado on. Ihan selkeä potkumaali. Mä annan 4 vaihdon nyt. No goal. No goal. Lehkonen rystyllä. Ja siis käsittämätön potku. Mitä jalka? Et sä mikään messi oo. Come on! Noni. Vamos. Heis. Eiku nyt on se 4. kenttä. Levushinov. Oisko 4. kenttä? Levushinov! Huhhuh, mikä haku Levushinov, mä tykkäsin. Enää 9 minuuttia kellossa. Nopeasti menee. Lehkonen. Mä luotan tähän. Me tasoitetaan tää peli vielä. Uskotteko äijät? Lehkonen. Neitsäsille. Ei! Missä se maalin katolla? Dumulin. Ylöselle. Jesse Ylönen. Nyt tarvitaan vaihtoäijät. Ylönen! Levushinov. 2. kenttä. Dumulin. Voi jumalauta Dumulin. 7 minuuttia enää kellossa. Dumulin. Heis. Robert Thomas. Hyvä kuti. Noni, okei. Onko aika? 1. kenttä. Okei. Joo, mä laitan 1. kenttä. Mä vielä muutan mitä. Mulla on visio. Seuraavalle katkolle mä otan aika lisän, laitan 1. raskiin ja muutan vähän 1. Eli Bedard, Patrick Kane ja Maselli. Vitsi. Mut tää kenttä ei saa kiekkoa karvattua pois. Mä en oikein rakasta tätä kenttää. Mut nää on tehnyt 2 tähän peliin. Mä en saa olla liian negatiivinen. Nyt! Korsinski, Bedard ja Patrick Kane. Chicagon tulevaisuus ja vanhuus. Maselli hakee jo hattutemppuun. Eiks Maselli ollut tehnyt 2? Mun mielestä oli. 5 minuuttia kellossa. Ei oo aikaa enää paljon. 2. kenttä aski. Korsinski. Robert Thomas. Thomas Hertel. Laidasta sisään. Laittaa Brodylle. TJ Brody. Kevin Hayes. On hyvä. 4 minuuttia kellossa. Pitäisikö mun nyt tehdä se? Tästä tulee vielä hidas viimeinen minuutti. Ei vitsi. Ei vitsi, nyt mä kuusin. Mikä kenttä siellä on? Siellä on 3. kenttä. Tää on hyvä. Eiku, sori, tää on 2. kenttä. Girardi. Meillä on painekin päällä. Noni, nyt painetta äijät sinne. Nishyskin. Mitä te sekoilette? Nelson. Hyvä. Tarvittais vaihto. En mä nyt pysty laittaa. 2.50 kellossa. Ei oo kyllä paljon enää. Landeskog. Olipa antiklimaattinen. Rystyllä kilven kautta. Me tarvitaan kassari ensi kaudeksi. Lukas Dostal. Onko kilpi? Game 7 paineet, niin se on liikaa. Ja siellä on kaverin coachi ihan fiiliksissä. Ehkä mun olisi pitänyt ottaa se timeout aikaisemmin. Mut tässä olisi aikaa vielä, jos me tehtäis nopeasti. Noniin, ketä? Maselli tehnyt jo 2 tähän peliin. Mä laitan Thomasin tonne. Otetaan one-timer puolet. Thomas tulee ehdottomasti ottaa aloituksia, eli... Noin, sitten...
Joo, kakkonen on hyvä tolleen. Puolustuksessa Brody ja Anders. Korsinski ja Anderson. Tai itse asiassa Levushin on hyvä. No joo, mennään näin. Ai nyt se ykköskenttä ei ehtinyt, se ei ehtinyt edes muuttua. Sekin vielä. No, ehkä tää toivottavasti nää ja mä laitan kaikki peli. Täyskarvaus, ihan kaikki on maksimilla. McKinnon, Kane, Bedard. Maselli. Ajaa ihan nyt. Onneksi vikaminuutti on hidas. Tässä on joku chanssi vielä. Maalivahti pois. Otetaan. Me tarvit... Ei, älä nyt lähde nostaa! Se on siinä, hei! Siellä on kaverilla kiekko ja Nosta luistelee vaihtopenkille. Nostaa! Oi, oi, oi. Rahantuloa ei voi estää! Ja näin ne haaveet kaatuu, kuolema on saapunut. Joo, no mutta. Kyllä tää syö miestä. President's Trophy, runkosarjan voittajat Colorado Avalanche. Me pystytään voittaa 2 ensimmäistä peliä vieraskentällä ottelusarjassa, mutta ei saada hommaa maaliin. Joku voisi väittää, että ilman DJ Brodin loukkaantumista, niin oltaisiko me voitettu tää sarja. En tiedä. Siis äijät, meillä on todella hyvin pullatuunissa. 2 kauden jälkeen me ollaan tämmönen nippu rakennettu. Meillä on vielä palkkakattoa ensi kesälle. Meillä on Bedard ja Korsinski sainattu hyvin soppa. Tässä on kaikki auki tällä jengillä. Ei tarvii isoja muutoksia. Siis... Bedard, Thomas, me tarvitaan 1 ykköskentä äijä siihen. Me tarvitaan maalivahti, se on siinä. Me tarvitaan ykköskentä pelaaja ja ykkösmaalivahti. Helpommin sanottu kuin tehty, mutta meillä olisi palkkakattoa kesällä. Oli kyllä hieno sarja. Tää oli yksi hienompia playoff-sarjoja, mitä mä oon nähnyt franchiseissa. Tää oli ihan älytön sarja. Connor Bedard. GM on pettynyt. En mä missään nimessä luopumassa meidän kultapojasta. Vaikka sillä onkin no trade clause. Sillä ei ole no trade clause. Me voitais kyllä vaihtaakin se. Patrick Kane. Onko uransa viimeinen peli Chicagossa? Onko jopa NHL-uran viimeinen peli? Kaikki on mahdollista. Chatti voi sanoa kesälle taas ideoita. Mut kyllä mulla on selkeä. Ykköskentyn laita, ykköskentä sentteri. Ja meillä pitäisi olla paljon palkkakatostilaa, varsinkin kun me vaihtiin Böster ja Vlasikki pois. Mut katsotaan, kuka voittaa Stanley Cupin. Hei, hei, mitä siellä AHL:ssä muuten tapahtuu? Nyt vois muuten katsoa. Pasko, kato! Onko? Kyllä meillä nyt AHL:nkin kausi. AHL joukkojen toisella pudotuspelikierroksella. Mitä ihmettää? Okei. Otetaan muuten... Vitsi, AHL-jengi dominoi menemään. Laitaan Jesse Ylönen tänne AHL. Saisinks mä AHL:ään tän... Pulju nostaa kannun. Saisinks mä AHL:ään ton En mä kyllä saa sitä McQueenia. Mut joo, Ylönen menee AHL:ään nyt vahvistaa noit tippuja. Huomenna lehdessä Dostalin kannanotto. En enää pelaa Chicagossa. Niin kuin se olisi Dostalin päätös. Kaveri lähtee helvettiin sieltä maalilta, kun kauden tärkeä tilanne ja vastustajalla kiekko. Niin se vaan sanoi, että sille riitti. Se ei jaksanut enää. Ihan käsittämätöntä.
Ai että. Kyllä oli hieno. Mä olin oikeesti, siis tää joukko, mä oon edelleen sitä mieltä, että tää joukko paperilla. Tää oli ainakin yksi ikimuistaisimmista jengeistä mulle. Mun mielestä tää kausi oli ihan superhieno. Ja meillä oli chanssi tällä joukkoilla, vaikka kuinka pitkälle. Oli oikeesti. Laita NRI AHL. Sit niillä menee motivaatio. Ei missään nimessä. Sitä ei saa tehdä, koska sit ne tykkää pelaa farmissa. Ajatuksena ihan ok, mutta ei. Mä laitan vaan parhaat kentät tänne ja mä lähden simuloimaan. Pulju pelaa. Mitä Pulju pelaa 4 AHL? Mennyt sinne 1 sit. Joo, mä simuloin vaan suorilta tonne. Tän playoffit loppuun ja katsotaan mitä käy. Katsotaan mitä käy NHL playoffeissa ja AHL playoffeissa. Rockfordi häviää Milwaukeea vastaan. Nämähän on BO5. Ihan saman parhaat ketjut vaan. Häviö, noi. Ja sinne meni meidän AHL-joukko. Ei riittänyt Puljulla AHL-kannu. Mut joo, mä simuloin tosiaan tän kauden, mä katon palkinnot ja sitten mä katon katsotaan ketkä lopettaa, niin siihen voi sit lopettaa tän jakson. Eikin laita itses farmiin maaliin, niin voi tulla voittaa. Haluatteko te muuten, mulla oli visio tuohon NHL 26 starttiin, ekan franchise, haluatteko te, että mä lisään Tammenpää sinne? Ekan vuoden draftiin. Voisi olla ihan hauska. Tampa kesken pudotuspeleihin antaa John Cooperille mono. Aika kova statementti, mutta meillä on, John Cooper on mielenkiintoinen valinta, mutta meillä on maali. Okei, te pidätte tätä hyvänä ideana. No mä varmaan sitten teen se. Meillä on meidän Ramirez ja Dallas taas voittaa Stanley Cupin. Ja Dallas oli itse asiassa sweepannut jo Coloradon, että meillä ei kyllä silleen nyt ollut siis mitään chanssia sitten lopulta. Joo, toisella kierroksella Colorado hävisi itse asiassa 4-0. Että ehkä me oltiin kauempana Stanley Cupia, mitä mä luulin. Dallas Stars ihan käsittämätön. Käsittämätön kausi Dallasilta. Eli tämän franchisein Stanley Cup-voittajat on ollut Vegas ja Dallas. Aika tommosia erilaisia nimiä, mitä yleensä. Yleensä se on aina Colorado tai varsinkin toi Florida. Arturs Draisaitl, Hartti Kutcherovi, toinen putken Kutcheroville. Kutcherov pelaa ihan hullua franchisea. Norris Makarille. Lady Bing Draisaitlille. Mä voin sanoa kyllä IRL, että Draisaitl ei ole todellakaan mikään herrasmies-pelaaja. Et aika epärealistinen. Calderi, Roarti. Never heard it. Conor Smythe, Mikko Rantanen. On se. Skinner. Siis. Oli yksi rumimpia temppuja, mitä olen jääkiekossa nähnyt. Ei nyt ollut parempaa tohon hätään, mutta miten on Stuart Skinner, Vesna-voittaja? Jack Adams, Ivani, meidän pelaaja ei tainnut voittaa mitään. Selke, Kopitar, joo. Jep, katsotaan vielä lopettaneet pelaajat. Mut kyllä mä oon niinku yleisesti, en vaihtaisi mitään 2 ekasta kaudesta Chicagon GM. Mun mielestä eka kausi rebuildattiin niin hyvin kuin mahdollista. Toka kausi, me ollaan annettu paljon meidän pelaajista, mutta mun mielestä meillä on todella hyvä runko nyt 3. kauden kesälle. Tää jengi oli jo semmonen, jolla pystyi mun mielestä voittamaan, ja nyt varsinkin ensi kauden alusta. Nuoret pelaajat vaan kehittyy ja kehittyy. Meillä ei ole kauheasti edes vanhempia pelaajia, meillä on palkkakatostilaa, ei pitäisi olla mitään hätää. Utahille ensimmäinen pikki. Mielenkiintoista. Näytä eläkkeelle jääneet pelaajat. Onko Patrick Kane tai joku tämmönen eläkkeelle? No ei oo kyllä ihmeellinen. Hoffman, Klutterbach, Ellis. Okei, kukaan semmonen iso pelaaja ei Joo, ei lähtenyt. Mutta, äijät. Chicagolla kirkas tulevaisuus. Ensi jaksossa sitten. Näitä franchise-jaksoikaan ei enää oo kun muuten, hei, tähän paikkaan vielä jakson loppuun. Ensi viikolla ei tule franchisea, koska mä lähden keskiviikkona just itse asiassa Unkariin katsoa formuloita, niin ensi viikolla jää franchise välistä. Eli franchise-jakso on jäljellä enää 1, 2, 3, 4 franchise-jaksoa 2 kautta. Eli me tullaan vetää 3 viimeistä kautta sitten vähän nopeammalla temmolla. Ne pitää saada 4 jaksoon mahdotettua. Mutta, alright. Kiitos kaikille kun katoitte. Ja ei mitään, hyvää loppuviikkoa kaikille. Sunnuntaina video ulos, missä Petteri Rimpelen tuli tänne näin. Pelattiin vähän NRiä, kyselin sieltä kysymyksiä.
Se video on itse asiassa jo valmis. Se tulee jäsenille näkyviksi jo huomen aamulla. Alright. Ja sit sunnuntaina kaikille. Mutta kiitos. Kiitos Chicago fanit. Ja ei mulla nyt mitään fiksua sanottaa. Moro.